No niin, tervetuloa kaikille Suomen arvostelijoiden liiton koulutukseen, jonka aiheena on tänään pelikritiikki. Ja sillä tarkoitetaan nimenomaan digitaalisten pelien kritiikkiä, eli tavallisemmin tietokone- ja konsoli- ja videopelejä. Koulutus liittyy osaltaan kritiikin uudet tavat kokonaisuuteen, jossa on käsitelty aiemmin esimerkiksi videokritiikkiä. Tänään meillä on puhumassa pelikritiikki-aiheesta Suomen vanhimman pelilehden päätoimittaja Tuukka Grönholm ja pelikriitikko, pelitietokirjailija ja pelinkehittäjä Juho Vuorikoski. Noiden alustusten kesto on noin suunnilleen 30 minuuttia per alustus, jonka jälkeen pidetään sitten loppukeskustelu. Kysymyksiä alustajille voi kirjoittaa tuonne chattikenttään tai tuonne viestiikkunaan. Ja kysymyksiä nostetaan esille pääasiassa loppukeskustelussa, mutta tilanteen mukaan alustajat voi sitten vastata niihin ehkä jo alustustensa aikana. Todennäköisemmin kuitenkin vasta loppukeskustelussa. Ja loppukeskustelun niin vedän sitten minä, eli Aleksi Puutio, kirjallisuus- ja pelikriitikko itsekin. Mutta sitten ei muuta kuin päästetään ensimmäinen alustajan ääneen. Ja Tuukka, ole hyvä, kestävä on sinut. Moi, tervetuloa kaikille. Mä oon Tuukka Grönholm, Pelit-lehden päätoimittaja. Mä tosiaan puhun peliarvosteluista siitä, että miten mä itse sen näen ja keskityn, koska mä oon antiikkinen aikakauslehtitoimittaja, niin mä keskityn siihen kirjoittamiseen. Et mä puhun osittain myös niin kuin videoista ja näistä striimauksesta ja podcastista, sivuan niistä, mutta niihin kannattaa suhtautua niin kuin kettu puhuisi pihlajan marjoista. Et se ei ole mun se ydinjuttu tai mistä mä näkisin olevani asiantuntija. Tuossa on, toivottavasti näkyy koko ruudulla. Ja otsikkona on tosiaan toi hyvä pelikritiikki ja nimenomaan kirjoittamisen näkökulmasta. Ja kuka minä olen, niin käytännössä, että jos mun toimittajuuden haluaa tiivistää, niin mä oon ollut vaan oikeassa paikassa oikeaan aikaan, eli 90-luvulla, mutta nuorison mahdollisuudet ei ole mennyt. Että käytännössä niin kuin oikea aika ja paikka on jatkuvasti nykyään tuossa median murroksessakin. Että käytännössä joka kerran, kun tehdään uusi somealusta tai tulee niin kuin joku striimauspalvelu, niin käytännössä niissä kannattaa aina olla heti alussa mukana, koska ne se on todella tukkonen markkina ja käytännössä joka kerran, kun tulee jotain uutta, niin niitä kannattaa kokeilla. Ja mä en ole tietenkään itse toiminut näin, että mä en niin kuin kauheasti somesta välitä, että siinä on sitä ongelmaa, että netti mun silmissä kiertää kehät, siellä niin kuin palataan koko ajan uudelleen siihen samaan, niin se some sinänsä ei mun mielestä mielenkiintoinen ympäristö. Ja mä oon tosiaan ollut Pelit-lehden päätoimittaja vuodesta 2017 lähtien, ja mä kirjoitin ensimmäisen peliarvostelun Pelit-lehteen vuonna 1996, mikä tuntuu muinaiselta, mutta siis se olikin, että käytännössä Pelit-lehdessä haettiin niin kuin purkissa, ei edes internetissä avustajia, ja mä olin jo lehteen lukiessa ajatellut, että hei, mäkin pystyisin tuohon, ja tavallaan niin kuin myin itseni henkisesti ja käytännössä toimitukselle sillä, että mä avasin niille, että teidän urheilupeliarvostelut on huonoja, että niissä niin kuin tehdään ihan perusvirheitä, että esimerkiksi koripallopelissä valitetaan, että tekoäly ei toimi, kun pelaajat lähtee korin alta pois, mutta käytännössähän se oli niin kuin 3 sekunnin sääntö, että ei niin kuin, ne vaan noudatti koripallon sääntöjä, ja sitten se nähtiin arvostelusvirheenä, niin se oli niin kuin tavallaan pystynyt perustelemaan, että mulle oli annettava lehdelle. Ja kokopäiväinen toimittaja musta tuli 1998, kun perustettiin Peliasema-lehti, joka on nykyään kuopattu. Mutta siis ikäni mä oon kirjoittanut, että mä oon siinä mielessä, kun tarkistin aamulla etuoikeuteni, niin mä oon pystynyt tekemään sen, että mä oon saanut niin kuin harrastuksesta ammatin, mikä on aika hieno asia. Siinä on tavallaan makeeta. Ja toisaalta, mitä virheitä mä oon tehnyt toimittajauralla, niin käytännössä 5 vuoden välein pitäisi vaihtaa mediaa, ja mä oon ollut käytännössä nyt lähes 30 vuotta samassa duunissa, vähän niin kuin paikkaa vaihtaan, ja onhan mä nyt välissä ollut sitten niin kuin lasten kanssa hoitovapaalla, ja käynyt myös niin kuin Sanomien toimittajakoulussa, että nykyään mä oon Fokus Medialla
jolta firman perustajat osti niin kuin aikakauslehti A-lehdiltä ja Sanomilta. Ja itse häpäisynä 30 vuotta toimittajana Aku Hirviniemi nähdään alasti on edelleen mun kaikkien aikojen luetun juttu. Et mä olisin itse halunnut laittaa siihen otsikkoon, että Aku Hirviniemi onkin munamies, mutta se ei kelvannut Ilta-Sanomille. Ja olisin oikeasti halunnut tehdä Johanna Vuoksen maasta arvostelun, tai siis en arvostelua, vaan haastattelu, mutta sekään ei mennyt. Ja tavallaan niin kun Pelit-lehdessä, koska toi toimitustyöskentely on aika demokraattista, niin silloin kun mä tulin päätoimittajaksi, niin siinä periaatteessa ainakaan mun näkökulmasta muuttunut mikään, että avustajat nyt todennäköisesti on täysin eri mieltä. Mutta tavallaan siinä on, niin kun, mä jatkoin vaan sitä peliperinnettä, missä mä olin itsekin ollut mukana, että se silloin kun Niko Nirvi ja Tuija Lindén tuon lehden aikana loi, niin niillä oli niin kun esikuvina 80-luvun Chap 64, joka oli sellainen niin kuin brittityylinen lad-lehti, jossa vitsaillen kaverityyliin kerrottiin peleistä ja sitten amerikkalainen Computer Gaming World, missä tehtiin kokonaisen sivun kokoisia niin kuin artikkeleita peleistä ja ruodittiin sitä, että käytännössä niin kuin pelit jatkaa sitä perinnettä ja tietenkin onhan se nyt vähän muuttunut sitten, että mulla on vähän semmoinen olo, että sillä suorituksella, mitä mä itse tein 96, niin mä en enää pääsisi niin kuin omaan lehteni töihin. Että meillä on niin kuin Kuorikoski, joka puhuu mun jälkeen, niin on niin kuin ammattitoimittaja ja se silti tekee meille vaan avustajan roolissa. Että meillä, silloin kun mä aloitin, niin meillä oli paljon semmoisia niin kuin lukio-opiskelijatyyppejä, että nythän ne on niin kuin tavallaan jo meille tullaan, niin ne alkaa olla siinä 30 korvilla ne kirjoittaa, mutta ei se ole niin kuin mikään vaatimus. Ainut oletus mulla on, että pitää olla aikuinen, että lapsityövoimaa mä nyt ehkä vielä olen valmis käyttämään. Ja mitä merkitystä niin kuin peliarvostelulla ylipäätänsä on? Niin mulla on niin kuin semmoinen ajatus, että se että niin kuin peliarvostelun tärkein anti, että niin kuin pelit unohtuu, että Atari 2600 käytännössä loi 80-luvulla niin kuin pelialan kaikki ne käytäntöt ja muut, mutta kukaan ei muista niin kuin sen pelejä enää, että ne pelit ei ole elänyt. Mutta se, mikä niistä on kiinnostavinta, on ne niin kuin sen ajan peliarvostelut, että katsoo, että käytännössä niin kuin peliarvostelu on dokumentoidun sen aikalaiskokemuksen. Että meillä on niin kuin kivikaudeltakin asti niin kuin Mankalan erilaisia pelimuunnoksia, että me tunnetaan peli, me osataan sen säännöt, jotka on jatkunut kansanperinteenä, mutta meillä ei ole niinku niiden kivikautisten tyyppien näkemystä siitä, mikä tämä kuoppa kivipeli oli ja miten se erosi niistä kaikista muista sen aikalaisista. Et meillä ollaan niinku tavallaan menetetty siinä aika paljon kiinnostavaa faktaa. Ja toinen iso merkitys tuolla niinku peliarvostelulla on mun nähdäkseni se, että pelimarkkinat on nykyään ihan tukossa. Et tavallaan se niinku digitaalijulkaisuuden tuleminen niin kuin vapautti sen niin kuin madals ihan olemattomin julkaisukynnyksen, mutta sitten käänteisesti niin kuin niin pelejä tulee nykyään niin kuin 10 000 Steamissa joka vuosi. Ja käytännössä silloin, kun mä aloitin 96, niin Suomessa tehtiin ehkä niin kuin 20 peliä, mutta nykyään niin kuin niitä ilmestyy vuosittainkin. Niin se vähän parhaimmillaan tuli 120, mun muistaakseni, mutta Juho muistaa sen paljon paremmin, että niitä niin kuin tulee jatkuvasti. Ja siinä niin kuin yltäkylläisyydessä niin kuin mä näkisin myös, että arvostelijan rooli on toimia kuraattorina yleisölle, nostaa niin kuin semmoisia kiinnostavia ja ajankohtaisia pelejä esille. Niin kuin tavallaan niin kuin toimii niin kuin vähän sillä lailla koko pelikulttuurin esitaistelija, että nostaa semmoisia kiinnostavia juttuja. Ja sen takia, että minkä takia niin kuin maailmalla on ihan älyttömästi YouTubessa niin kuin pelit on iso juttu. Twitch elää pelaamisen ympärillä ja pelittikin on ollut olemassa niin kuin ikuisesti. Ja Suomessa on jopa niin poikkeukselliset, kun meillä on niin kuin pelitin lisäksi pelaaja, mitä niin kuin, meillä on kaksi aikakauslehtiä, jotka kirjoittaa peleistä. Niin, se on niin kuin poikkeuksellista maailmalla ja muualla. Että se, mä näkisin osoittain, että se johtuu vähän siitä Suomen niin kuin pelikulttuuriharrastuneisuudesta ja siitä just, että ollaan osattu niin kuin olla
läpi vuosien ajankohtaisia kiinnostavia me omalle yleisölle ja nimenomaan sen niin kuin kuratoinnin kautta, että ollaan pystytty nostamaan niin kuin kiinnostavia juttuja uudelleen ja uudelleen. Ja täällä on itse asiassa noilla peliarvosanoilla on tosi iso merkitys pelijulkaisijoille, että käytännössä niin kuin mekin saadaan aina vähän embargoa vastaan niin kuin arvostelukappaleita, mutta Suomi nyt on vähän sillä ehkä kakkosketju tässä, kun me ollaan prosentti pelimarkkinoista maks, niin käytännössä eihän aikakauslehden rytmillä enää onnistu niin kuin semmoinen 90-luvun peliarvostelu, että se peli saattaa valmistua viikkoja tai päiviä ennen sen julkaisupäivää, ja käytännössä, jotta sen saisi niin kuin pelit lehteen, niin mä tarvitsisin sen kuukautta ennen, mutta se ei tietenkään ole pelikriitikon ongelma, vaan se on lähinnä toimituksellinen ongelma. Mutta toi, noista niin kuin pisteistä varsinkin tulee edelleen palautetta pelitaloilta, ei niin kuin, ne ei niin kuin mitenkään painosta, mutta ne voi kommentoida sitä, koska sillä on oikeasti aito merkitys. Eli käytännössä niin kuin jollain indie-devaajalla on niin kuin pystytty osoittamaan, että jos saa niin kuin metakritiikissa 90 plus arvosanan, niin se käytännössä takaa, tämän lainausmerkeistä riippuu myös pelistä, niin sen takaa niin kuin lähemmäs 800 000 kappaleen myynnin, niin sillä, että mitä mieltä ja mitä pisteitä sille pelille antaa, niin sillä on oikeasti käytännön merkitystä. Ja Steamissa on toi vaihteleva arvosana suomeksi, englanniksi on mixed, niin siinä jos menee niin kuin Steamin tykkäykset jollain pelillä alle 70 pinnan, niin sitten ne putoaa tuonne niin kuin vaihtelevaan, ja se rupeaa näkyä siinä, että miten algoritmi suosittelee sitä peliä, ja koska nykyään niin kuin digikaupan myötä, niin Steam on 90 pinnaa myynnistä, niin sehän on käytännössä niin kuin ainut kauppapaikka, ja sitten jos sä putot sinne Mixediin, niin sitten sä näyt huonommin siinä kaupassa, se vaikuttaa suoraan sun myyntiin. Et ne on, pelifirmat on tuosta tosi tarkkoja, siitä niin kun käytännön esimerkkinä oli, Gaijin muutti sitä War Thunderin niin kun, mikromaksusysteemiä, ja pelaajat niin kun protestoivat sitä sille, että ne Steamissa rupesi takoa sitä nollapistettä, tai siis ei tykkää, ei tykkää, ei tykkää. Siis ne jo putosi siihen Mixediin, ja ne käytännössä joutui sitten muuttaa omaa taktiikkaa. Siihen pystyy, niin kun, siitä näkee niin kun sen tavallaan kuluttajan vallan siinä. Ja sitten toissaan, niin kun, mennään vielä hetken aikaa ylätasolle, ennen kuin menen käytäntöön. Et kritiikissä on aina niin kun näkökulma, että miten puhutaan, niin se on mun mielestä semmoinen niin kun koko lähtökohta kaikille tekemiselle. Et tietenkin journalismi pyritään siihen niin kuin puolueettomuuteen, mutta mä väittäisin, että niin kuin peliarvosteluissa se henkilökohtainen näkökulma on jopa yksi kiinnostavimmista jutuista siinä, että mä oon lukenut niin kuin muutamia mediatutkimuksia, missä peliarvosteluja arvostellaan siitä, että siinä on niin kuin niin vahva se semmoinen, että niitä ei niin kuin sidota isompaan kulttuurikenttään, vaan keskitytään paljon siihen, että miten se niin kuin miltä se pelissä liikkuminen tuntuu, mitä se niin kuin, miten kontrollit toimii ja semmoinen niin kuin henkilökohtaiseen kokemukseen. Mutta siinä on jäänyt mun mielestä ymmärtämättä niin kuin pelaamisesta jotain olennaista. Eli niin kuin pelit on mun mielestä ylivertainen taiden muoto siinä mielessä, että siinä niin kuin yleisön rooli on pelaajalla niin kuin täysin poikkeuksellinen. Et pelaaja on samaan aikaan niin kuin yleisö, ohjaaja, toimija, osa niin kuin sitä teosta, että toimii aktiivisesti koko ajan teoksen osana. Ja siis pelitutkimuksessa puhutaan niin kuin toimijuudesta ja englanniksi sama. Ja toi niin kuin Sid Meier on mun mielestä tiivistänyt niin kuin sen kaikista parhaiten, että pelit ovat sarja kiinnostavia valintoja. Ja siinä mielessä niin kuin se henkilökohtainen näkökulma on mun mielestä perusteltu, että sun pitää niin kuin avata, että mikä niissä valinnoissa on kiinnostavaa ja tuoda niin kuin itseä esille. Että se, niin kuin, se on aina vähän kysymys tai siis semmoinen pohdittava asia kritiikissä, että kuinka paljon sä voit tuoda itse esille. Ja se myös vaatii niin kuin yleisöltä aika paljon, että jos jossain Helsingin Sanomissa, niin enhän mä muista niiden kaikkia toimittajia. Se tuntuu, saattaa jopa tuntua hassulta, että semmoisessa yleislehdessä niin kuin tuo paljon, toisi paljon sitä, että minä näen
tämän asian näin. Että se on tavallaan myös vähän aikakauslehden etu, että mä voin luottaa siihen, että pelit lukija nyt edes etäisesti muistaa, kuka tai mikä minä olen. En, ei siitä tietenkään voi olla koskaan varma ja siihen ei kannata luottaa. Ja toi niin kun jutussa se valittu käytetty ääni, niin sen, siitä pitää niin kun miettiä jokaista juttua tehdessä jo valmiiksi. Et sanasto valitaan aina niin kun yleisön mukaan mun mielestä. Et jos saa niin kun juttunsa läpi Ilta-Sanomiin tai Helsingin Sanomiin, niin sit siellä ei voi vaan pudotella semmoisia niin kun pelialan termejä niin kuin DLC tai toimintastrategia tai jotain. Niin kun sit ne termit pitää avata niin kun joka kerran tai pelit palveluna. Sitä ei voi vaan mainita, vaan pitää selittää niin kuin nopeasti, että mikä se on. Mutta toisaalta sitten, jos kirjoittaisi jonnekin pelittiin tai pelaajaan, niin käytännössä sä vaan luotaan, ajaisit niin kuin omaa yleisössä pois sillä, että sä olettaisit niitä niin kuin liian vähän. Et siinä se on jatkuvaa semmoista tasapainoilua selkeyden ja sit niin kuin kiinnostavuuden välillä. Et siinä mun mielestä niin kuin hyvässä arvostelussa aina kommentoidaan niin kuin sitä ympäröivää todellisuutta, että niin kuin mikromaksuissa niin ihan hyvin kuuluu sinne arvostelun sekaan, että jos se on tosi aggressiivinen ja muuta, niin siinä voi vähän niin kuin tölvästä koko peliteollisuutta siitä, että miksi näin, ja hakea sitä niin kuin suurempaa kontekstia siihen. Ja sitten mennään vähän niin kuin tähän lehtikirjoittamisen ja niin kuin videotekemisen ja muun välillä, että monta kertaa näkee, että siinä niin kuin juttujen kuvituksessa on oltu vähän laiskoja, vaikka mun mielestä se kuuluu niin kuin oleellisena osana niin kuin arvostelunkin tavallaan siihen niin kuin ääneen ja miten siinä kaikki toimii, että sen kuvan pitää tukea sitä juttua, että se paras esimerkki on tuossa, on nyt laittanut tuon Jatsen, joka on nyt tuon sarjan lopettanut, mutta se on aloittanut toisin. Ne on käytännössä parin minuutin videoarvostelu, jotka on käytännössä tehty niin kuin animaatiovitseinä. Ja siinä niin kuin on hyvin semmoisia leikkauksellisia elementtejä ja muuta, mikä yhdistää. Mutta tuon niiden juttusarjojen niin kuin ääni on taas tosi haastava. Ne on tehty selvästi niin kuin pelaajilta pelaajille, että käytännössä Jatsen peliarvostelua, sä et ymmärrä siitä mitään, jos et saa pelannut sitä peliä läpi. Et siinä on niin kun valittu tosi tarkkaan se niin kun yleisö, se miten se kuva tukee sitä tarinaa ja millainen se ääni on. Mutta se on niin kun kiinnostava esimerkki siitä, että miten sen voi tehdä tosi spesifisesti. Ja miten sitten niin kun pelit tekee tämän kaiken, että jos mennään ihan konkretiaan tämmöiseltä niin kun yleiseltä tasolta, niin tavallaan me ollaan pysytty aika muuttumattomina, tai ollaankin, että multa niin kuin jatkuvasti kysytään sitä, että milloin pelit niin kuin menee internettiin, niin käytännössä me ollaan tehty se jo silloin niin kuin 20 vuotta sitten, kun yhdestä niin kuin meillä oli Simo Kaartinen uutistoimittajana, joka uutisten lisäksi hommasi mulle puolison, mikä ei ehkä kuulunut työnkuvaa, mutta käytännössä elätti itsensä sillä, että kirjoitti vaan niin kuin pelit siihen nettiuutisia, että silloin niin kuin 20 vuotta sitten tai 25 vuotta sitten, niin yhdestä lehtilukijasta sai saman verran kuin 1000 nettikäyttäjästä, ja nyt kun digimurros on edennyt ja Google on niin kuin tavallaan kaapannut sen yleisön ja mainosrahat, niin nyt se menee jossain, että yksi pelitin tilaaja niin kuin vastaa jotain 75 000 nettikävijää, että siinä se niin kuin vaan karkaa ylemmäs ja ylemmäs koko ajan se ero. Että se, siinäkin on se, että pitää olla oikeassa paikassa oikeaan aikaan. Mutta sitten jos palataan niin kuin nykyaikaan, niin vaikka me tehdään antiikkistaikkauslehteä, niin meillä on semmoinen niin kuin perinteisen journalismin halu siihen, että pelivalinnoissa pyritään aina ajankohtaisuuden, että koitetaan olla niin kuin ajassa kiinni, että siinä on niin kuin joku ajankohtainen peli, ajankohtainen aihe, ja sitten tietenkin me käytetään sitä
vähän niin kuin meidän verkkaisuutta myös etuna, että me koitetaan aina niputtaa niitä semmoisiksi niin kuin teemoiksi ja kokonaisuuksiksi, että niin kuin peliarvostelu ei tavallaan toimi enää yksinään, vaan siihen niin kuin tuodaan aina rinnalle niin kuin jotain artikkeleita tai historiikkia tai haastatteluja parhaassa tapauksessa. Mutta pelialallakin on se niin kuin haastattelu on vähän vaikea mun mielestä, kun se nähdään usein niin kuin markkinoinnin jatkeena, että sitten ne kertoo semmoisia mun mielestä vähän tylsiä juttuja, että montako kenttää, montako asetta, ja mua enemmän kiinnostaisi niin kuin se pelinteon tausta ja muuta, ja siksi niitä on niin kuin enemmän mekin haastatteluissa keskitytään historiikkeihin, koska silloin niin kuin tavallaan tekijät antaa enemmän. Ja sitten niin kuin meidän näkökulma on lehtenä, mitä mä oon katsonut, että kaikki muutkin tekee, koska se on käytännössä niin kuin semmoista niin kuin tavallaan asiantuntija-arvostelua, että arvostelun tekee aina niin kuin lajityypistä kiinnostunut henkilö. Et tavallaan se johtuu siitä, että sitten on niin kuin parempi tausta verrata siihen, että miten se sijoittuu niin kuin omassa genressään, miten siinä on onnistuttu tietyissä asioissa ja mitä muuta on ollut niin kuin tässä maailmassa. Tietenkin se niin kuin positiivinen lähtökohta, että mun mielestä arvokriitikonkin pitäisi aina niin kuin vähän pyrkiä ole kaksijakoisesti, että se on niin kuin tavallaan yleisön puolella, että koittaa olla niin kuin informatiivinen, kiinnostava, viihdyttävä, mutta sitten toisaalta myös olla sen niin kuin teoksen puolella, että siinä ja tekijöiden puolella, että siinä tavallaan tulee se kuratointi, että koittaa niin kuin nostaa itseään kiinnostavia juttuja esille ja samalla vähän niin kuin palvelee myös itseään, että sitten käytännössähän sehän aiheuttaa niin kuin toivon mukaan myös semmoista tietynlaista lompakolla äänestämistä, että asioita, joista minä pidän, niin tehdään jatkossa lisää. Ja sitten tämä niin kuin peliarvostelussa on niin kuin selkeä se, että jos mä arvostelen kirjan, niin mä tiedän, että jos mä varaan siihen koko sunnuntai, niin mä pystyn lukemaan 600 sivua. Ja se on niin kuin luettu se teos. Mutta siis peleissähän on aina tämä jatkuva ongelma, että kuinka kauan sitä pelataan. Niin kauan, että siitä on kiinnostavaa sanottavaa, että jos se on niin kuin joku selkeästi 10 tunnin peli ja se on niin kuin alusta loppuun, niin se on ihan selvä, mutta sitten jotkut niin kuin ikuisesti jatkuvat, niin kuin Dota, mikä on tämä nettiroolipeli, joka pyörii ja jatkuu ikuisesti, niin me ollaan kirjoittu siitä vain muutamia juttuja, ja mäkin olen pelannut sitä niin kuin 300 tuntia mielestäni, ja en niin kuin oikein ymmärtänyt sitä mitään, mutta mä halusin vain nähdä, että mistä siinä on kysymys. Että sitten niin kuin tavallaan semmoiset niin kuin ikuisesti jatkuvat pelit, niin niistä voisi tehdä niin kuin uudelleen ja uudelleen juttuja, ja niitä pitäisi niin kuin seuratakin paremmin ja enemmän. Et se on niin kuin koko pelikritiikin mun mielestä ongelma, että tavallaan me ollaan jämähdetty siihen maailmaan, että niin kuin peli ilmestyy, sitten tehdään siitä arvostelu, siirrytään seuraavaan, vaikka niin kuin Counter-Strike on ilmestynyt silloin niin kuin viime vuosituhannen puolella, jos pelasi ensimmäisiä betoja, ja se on niin kuin vieläkin ajankohtainen, periaatteessa sama peli, vaikka sen niin kuin järjestysnumero on muuttunut, se runko on sama, ja sitten niin kuin sitä pitäisi niin kuin mun mielestä se olisi kiinnostavaa, että sitä niin kuin arvosteltaisiin uudelleen, ja sitten verrattaisiin tosiaan siihen niin kuin vanhoihin aikalaisnäkemyksiin. Ja vaikka niin kuin tuohon mä olen laittanut vuodelta 1992, niin kuin näkyy tuommoinen pelitilon tietenkin aina enemmän tai vähemmän mietittyjä brändikäsikirjoja, että miten me niin kun tehdään se, tuosta näkyy, että se on niin kun suunnattu pikkupojille, kun siellä on kielletty jibbi ja arg ja tämmöiset kaikkiin hyviin juttuihin kuuluvat asiat, mutta siellä on myös niin kun puretaan se esimerkkirunko, ja se on siis käytännössä ollut tuolla 90, sama mikä se on nykyäänkin, että siinä on niin kun lyhyt historiikki, sitten niin kun pelimekaniikka ja hyvää huonoa puolet ja sitten musiikki, grafiikat, yhteenveto ja sitten niin kuin pinnat. Mutta vaikka niin kuin kaikessa kritiikissä on tosi paljon semmoisia niin kuin maneereja ja valmiita juttuja, niin mun mielestä sen hienous on siinä, että se vaikka siinä on kaava, niin se muoto on vapaa. Eli käytännössä mä niin kuin itse lähden sen aina sillä lailla, että mä lähden sen mielestäni kiinnostavimmasta asiasta. Et monta kertaa näkee niinku esimerkiksi semmoisia niinku historia-aloituksia, että kerrotaan, mitä ne on aikaisemmin tehnyt, sillain, mikä tulee niinku musiikkiarvostelua muiden perinteistä.
Mutta se ei ole mun mielestä niin kuin peliarvostelussa kiinnostavaa, että jos ei se liity siihen peliin mitenkään, mistä niin kuin nyt puhutaan, niin en mä, vaikka mä niin kuin teen tätä työkseni, niin en mä aina edes tiedä, että onko vaikka jos tiimin nimi on sama, niin onko siellä oikeasti samoja tyyppejä taustalla. Sitten se, niin kuin siihen historiikkikin pitää pystyä perustelemaan, että miksi mä puhun tästä nyt. Ja kaikkein tärkeintä on tietenkin niin kuin kaikessa kirjoittamisessa perustelu ja pohdinta siitä, että ei se niin kuin riitä, että sanoo, että tämä on kiva, vaan kiinnostavinta on, että mistä se kiva muodostuu ja mistä se kertoo ja peilata niin kuin sitä. Että tavallaan niin kuin pelit kaava on pysynyt sen koko lehden olemassaolon hyvässä ja pahassa niin kuin samanlaisena. Ja oma työtapa, tuossa on nyt mun ensimmäinen peliarvostelu ikinä. Siinä on maailman tyhmin otsikko, mä itse näin sen silloin, että se on James Bond-viittaus ja esittelyni lehdessä, mitä se huvitti mua itteeni ja mun kauhukseni, niin se meni sitten niin kuin toimituksellakin läpi. Että sen ton kanssa nyt sitten elätään. Niin se, miten mä itse teen sen, kun mä pelaan sitä, niin mä niin kuin pelatessa listaan itselleni niin sillä ranskalaisia viivoja, että mitkä on niin kuin kiinnostavia, ja käytännössä se on vähän niin kuin tahaton, tulee ton työtavan seurauksena, että mä kirjoitan sillä niin kuin oppikirjajuttuja, että pahimmillaan tai parhaimmillaan niin mun jutuista voisi lukea vain sen ensimmäisen jokaisen kappaleen ensimmäisen lauseen, ja siitä tulisi niin kuin avainasiat, ja sitten se kappale vaan niin kuin avaa sitä, mitä mä oon siinä ensimmäisessä lauseessa sanonut, niin kuin oppikirjat tehdään. Että se, siitä voi nähdä, että tämän 30 vuoden rupeamalla, niin mä oon oikeasti parin vuoden välivuodella ennen kuin mä rupean kemian, matikan ja fysiikan maikaksi. Että se ehkä kertoo musta enemmän kuin kirjoittamisesta. Ja sitten kun mä oon tehnyt sen rungon, niin mä niinku mietin siihen jutun rakenteen, että mä tykkään siitä, että niinku arvostelussakin on tietynlainen draaman kaari, että siinä niinku kauneimmillaan siitä tulee semmoinen niinku ympyrä alusta loppuun, että jos mä pudotan jonkun irtoajatuksen lopussa, niin yleensä mä koitan vaan syöttää itselleni sinne niinku joku loppuratkaisun, että joka lehdellä on kaava, että toi Helsingin Sanomien kuukausiliitteillä on, niinku, niissäkin pitää varoa, tulee niitä maneereita, niin jossain vaiheessa Helsingin Sanomien kuukausiliitteessä oli aina se ihme lopputvisti, joka lähinnä niin kuin ärsytti siinä, rupesi sit harmittaa, kun sen näki. Ja sitten kun mulla on juttu kasassa, niin mä editoin sen vielä, niin kuin karsin rosot ja typeryydet, ja nukun yön yli, ja käyn sen vielä kerran läpi, ja sitten mua yleensä alkaa kaduttaa vitsit, ja mä poistan ne viimeisenä vaiheena, mikä on varmasti kaikille ilo. Ja sitten kun niinku pelittiin, kun tarjotaan juttuja, niin tuossa on aika paljon semmoisia yleisimpiä miinoja, että tämä on niinku käytännön ohjeena freelancereille. Eli mun mielestä pitää aina tiedostaa se, että itse arvosteluprosessi, kun sä joudut niinku pelaamaan jotain peliä deadlinea vastaan, teet sitä niin kuin työmielessä, niin se vaikuttaa sun näkemykseen sitä pelistä. Ja siitä sitä on niin kuin tosi vaikea irrottaa itsensä tosta, mutta mä oon niin kuin itse ratkaissut sen sillä, että mulla on tavallaan niin kuin hupipelit ja työpelit erikseen. Että mä koitan tietenkin tehdä, että ne pelit, mitä mua kiinnostaa, niin mä teen niistä niin kuin arvostelun aina. Ja mutta sitten, että jos on joku todella, todella niin kuin esimerkiksi Baldur's Gate 3, niin mä en halunnut nimenomaan pelata, kun mä tiesin, että se on valtava projekti, niin mä vaan julmasti laitoin sen eteenpäin, enkä halunnut itse arvostella sitä arvostelumielessä, koska esimerkiksi Witcher 3 mä vähän pilasin itseltäni silleen, että mä pelasin sitä niin kuin deadlinea vastaan, ja se piti takoa tiukassa tahdissa. Että se on yksi mun suosikeista, mutta mä olisin todennäköisesti tykännyt siitä vielä enemmän, jos mä en olisi tehnyt sitä työtä. Ja jos täällä on niin kuin lehtiin kirjoittaviin, niin kaikki huut on totta, että pelit ja pelaaja ovat vihollisia. Mutta tässä mä tarkoitan sitä sille, että monta kertaa niin kuin peliarvosteluissa pitää miettiä joka kerran, kun siinä tekstissä lukee pelit tai pelaaja, että onko se sana tarpeellinen. Että monta kertaa jotain niin kuin noita iltasanomia ja muiden, anteeksi jos täällä on niiden kirjoittajia, niin tavallaan näkee siitä, niistä arvosteluista, ne ei kirjoita kovin usein peleistä, että siinä on niin kuin jatkuvasti mainitaan niin kuin pelin grafiikka,
pelaajan kontrolli, niin kuin ihan turha. Pelit ja pelaaja, joka kerran kun se on jutussa, niin se pitää ottaa pois. Ja kaikille päätoimittajat sanoo seuraavaan pointtiin, että jos sä tarjoat niin kuin tekstiä julkaistavaksi tai mitä tahansa juttua, niin siinä sen verran pitää nähdä vaivaa, että se on niin kuin muokattu sen kulloisenkin lehden formaattiin. Et niin kuin pelittiin on ihan turha laittaa juttu, että jos ei siinä ole niin kuin otsikko, ingressi, kuvatekstit, kuvat ja sitten niin kuin meidän tyylinen lopetus, että se on tavallaan osa sitä leikkiä, koska muuten tuntuu vaan siltä, että se on räiskitty joka suuntaan. Ja mun mielestä niin kuin arvostelu, että vaikka sen pointti on niin kuin tavallaan arvioida taideteosta, niin sen pitää olla myös niin kuin juttuna itsenäinen toimi. Et siinä mä, niin kuin mä sanoin aikaisemmin, niin mä tavallaan tykkään itse tehdä semmoisia tarinankaaria tai ympyröitä, että se niin kuin tavallaan siirtyy jostain, niin kuin petaa jotain oivallista, että mikä mulla on itsellä, niin sitten mä niin kuin koitan yllättää lukijan sillä, tai sitten ne vaan järkyttyneenä katsoo, ettenkö mä totakaan ymmärtänyt. Niin arvostelukin tarvitsee draaman kaarta, että siinä niin kuin jutussa pitää olla jotain muutakin kuin semmoisia niin kuin yksittäisiä laatikoita, josta sitten toivottavasti tulee kokonaisuus. Et esimerkiksi yksi tyypillinen esimerkki on se, että heti alussa sanotaan, että tämä on ihan surkea, ja sitten sitä niin kuin surkeutta pyöritetään, että sitten tulee tosi raskas luettava, ja välillä se tehdään ihan tahalleen, että niin kuin varsinkin YouTubessa ja muualla on niin kuin niitä ränttejä, mitkä tavallaan on hauskoja, mutta sitten siinä myös ei olla mun mielestä ihan rehellisiä siinä arvostelussa, että niin kuin tavallaan sitten se koko teos nähdään sen niin kuin valitun juttutyypin läpi, että tämä on niin kuin räntti ja kaikki on surkeita, että aika harvoin se on niin, että vähän jopa tylsästi nykyään semmoisia ihan täydellisiä kalkkunoita tulee todella harvoin, tai sitten ne on niin kuin jotain oppilaistöitä, että sitten sen niin kuin pilkkaaminen ei ole ehkä kauhean järkevää. Ja yksi, mikä pitää aina katsoa, se, että nykyään kun, ei niin kuin mikään arvostelu ei ole kuplassa, vaan se on osa niin kuin ympäröivää niin kuin pelitodellisuutta ja niin kuin sitä keskustelua ja muuta. Että se, että jos oma mielipide eroaa kauheasti niin kuin muiden, niin esimerkiksi mä tarkistan käytännössä niin kuin aina metakritikissä, että mitä muut on mieltä. Niin, että jos mä oon tosi paljon eri mieltä koko muu maailma, niin sit se pitää niin kuin tavallaan myös perustella siinä omassa jutussa. Ja tätä on itse asiassa tutkittukin, ja tämän takia niin kuin pelifirmat on tosi aggressiivisia niissä ensimmäisissä ilmestymisarvosteluissa, koska ne käytännössä EA ja Activision ja monet muut, mutta EA julkaisi joskus GDC:ssä ja sitten IGN:kin teki jutun, niin Plants vs. Zombies-pelissä testattiin sillä lailla, että otettiin ryhmä ihmisiä, joille osalle näytettiin siitä pelistä niin kuin kehuvia arvosteluja, osalle niin kuin negatiivisia ja osa meni niin kuin ilman mitään ennakko-odotuksia. Ja pelistä piti kaikista eniten ne, jotka niin kuin oli lukenut niitä kehuvia arvosteluja ja kuullut niin kuin kehuvia juttuja siitä. Ja sitten seuraavaksi eniten ne, joille ei ollut mitään ennakko-odotuksia, ja vähiten ne, jotka oli niin kuin lukenut juttuja, että tämä on nyt niin kuin huono peli. Että se oikeasti vaikuttaa siihen, ja se pitää myös sit niin kuin tavallaan tiedostaa siinä niin kuin itse arvosteluprosessissakin. Ja mielestäni mä nyt aika pitkälle puhuin sen kaiken, mitä piti. Että tässä niin kuin puhuin kauheasti tarinan draaman kaaresta ja muusta, mutta nyt en tietenkään tehnyt sitä tähän esitykseen itse, mutta uskon, että se tulee vielä noissa loppukysymyksissä toivon mukaan. Mutta kiitos kaikille mielenkiinnosta ja seuraavaksi pääsee Juho ääneen. Kiitos Tuukka. Se oli hyvä perustietopaketti ja tuossa on muutama asia, johon varmasti palataan myös Juhon alustuksen jälkeen. Eli sitten ei muuta kuin näen Juhon puheenvuoroon ja muistakaa heittää tuonne chattiboksiin sitten tosiaan niitä kysymyksiä, niin päästään niitäkin käymään läpi. Kiitos, Juho, hyvä.
Kiitos, kiitos. Moro vaan kaikille ja terveisiä Kaustiselta. Sekunti, niin mä lätkäsen tästä tämän esityksen käyntiin. Ihan tsekkaus, tämä ilmeisesti näkyy. Joo, Tuukka puhui peliarvostelusta, niin mä voisin sitten puhua omassa puheenvuorossani peleistä. Ja semmoinen näkökulma tässä mun esityksessä on, että mitä niin kuin näistä peleistä pitäisi jokaisen tietää. Muutama sana meikäläisestä. Mä oon tällä hetkellä työskentelen pelikehittäjänä. Mä värkkään tällaista tarinallista seikkailupeliä Suomen kulttuurirahaston myöntämän apurahan turvi ensi elokuuhun asti. Ja muuten sitten vietän aikaani Sentri-ammattikorkeakoulussa TKI-asiantuntijana, että mä teen siellä tämmöistä VR-softaa hyvin samoilla työkaluilla, millä näitä pelejäkin värkkäilen. Olen myös tietokirjailija. Itse asiassa päivälleen 10 vuotta sitten julkaistiin tämä mun ensimmäinen tietokirja, sinivalkoinen pelikirja, joka kävi läpi tätä suomalaisen pelialan historiaa sieltä varhaiselta 80-luvulta 2000-luvun alkuvuosiin. Ja 10 kirjaa on kirjoittanut, peleistä on aika paljon tosiaan kirjoitellut. Siellä on yksi tällainen outo sivuosuma tämmöisestä hirsitalon siirtämisestä, että sellaisen tietokirjan nakuttelin tuossa vuonna 2016 kasaan, mutta muuten nämä on sitten käsitellyt pelejä eri muodossa, ja varsinkin suomalaista pelialaa on tullut aika monesta suunnasta seurattua. Ja tätä nykyään on freelance-journalisti, on Pelit-lehden vakituinen avustaja. Mä tein tuossa kymmenkunta vuotta toimittajahommia. Mä oon ollut tuolla pohjalaisessa uutistoimittajana ja sitten mä olin 5 vuotta Järviseudun Sanomissa päätoimittajana. Et sellainen on mun tausta. Ja tässä kuvaa, mitä nyt tällä hetkellä värkkäilen, tosiaan tällainen kaksulotteinen ongelmanratkaisu. Ja tarinan kerrotaan keskittyvä seikkailupeli, sijoittuu äärettömään hotelliin. Ideana on vähän niin kuin tällaista lineaarista seikkailupeliä katsoa uudesta suunnasta, että voisiko tällaisen peligenren tuoda uudelleen peluarvoa jollain tavalla. Ja grafiikka on tällaista ihan siistin näköistä 2D:tä. Tässä on niin kuin erikoisuutena se, että kaikki grafiikka on tehty tämmöisistä skannatuista kangastilkuista, että jokainen ruudulla näkyvä asia on jossain muodossa ollut kangas ennen kuin se on päätynyt peligrafiikaksi. Mä kirjoitin vuonna 2018 tällaisen kirjan kuin Pelitaiteen manifesti. Tämä on tässä käsitellään pelejä vertaamalla niitä näihin aikaisempiin taidemuotoihin, ja tässä esitän sellaisen teesin, että tämä vuorovaikutus eli interaktiivisuus on se pelit muista taidemuodoista erottava tekijä, ja minun näkemyksen mukaan nämä pelit on oma taidemuotonsa, ja ne on tällainen kiinteä osa kulttuurijatkumoa, ja sitten ne on myös mitä suuremmassa määrin viihdettä. Eikä se, niin kuin se oleellisin kysymys tässä mun esityksessä on tämä, että miten nämä pelit eroavat muista taidemuodoista. Et niistä löytyy vähän kaikkea näistä aikaisemmista, että ne niin kuin rakentaa näiden muiden taidemuotojen päälle. Että siellä on kirjallisuutta, näyttämötaiteita, kuvataiteita, elokuvaa ja jopa arkkitehtuuria. Mutta miten ne sitten eroaa näistä muista, niin se on tämä interaktiivisuus, eli toimijuus, mistä Tuukka tuossa jo puhuu, että se on niin kuin tämä pelien ominaispiirre. Ja sitä ei niin kuin muista taidemuodoista löydy. Ja toimijuus ja se analysointi on mun mielestä myös tuossa pelikritiikin ytimessä, että minkä Tuukka hyvin tuossa omassa esityksessään toi esille. Ja se toimijuus ja sen niin kuin määrittely ja analysointi, niin se on sillä aika tärkeää, että vaikka nämä pelit on aika tällainen visuaalinen taidemuoto, niin tässä on rinnakkain yksi viime vuoden surkeimmista peleistä tuossa vasemmalla ja sitten samalla oikealla puolella on taas sitten yksi viime vuoden parhaista, että sillä, että ihan näitä kuvia tuijottelemalla, niin on hirveän hankala tehdä johtopäätöksiä, että onko kyseessä hyvä vai huono peli. Että vasemmalla oleva peli on tällainen Sormusten Herra-lisenssiin tehty Klonkku-niminen peli, joka sai aika semmoiset murska-arviot, se oli vuosikausia kehityksessä ja siitä ei sitten oikein niin kuin mitään sellaista järkevää saatu aikaiseksi. Ja oikealla on sitten suomalaisen Remedin Alan Wake 2, joka on ihan kirkkaasti yksi viime vuoden parhaista peleistä. Mutta sitten taas toisaalta se niinku grafiikka ei välttämättä niinku kerro yhtään mitään, että se pelihyvyys ei tosiaan riipu siitä, että miltä se näyttää. Että, tässä ei tuijotella Commodore 64:lle julkaistua peliä vuodelta 1986, vaan tämä on vuonna 2019 julkaistu Baba Is You. Tämäkin on suomalainen peli, että tämä on niinku yksi tämmöisistä niinku viime vuosien nerokkaimmista peleistä, vaikka se on ehkä vähän vaatimattoman näköinen näin, kun sitä tuijotellaan. Eli tämä on tällainen pulmapeli. Se on sellainen peligenre, jossa niinku semmoisia innovaatioita tosi harvoin näkee, että kaikki on oikeastaan nähty Tetriksen jälkeen.
Mutta tässä Baba Is Youssa on mielenkiintoista se, että tässä se pelin säännöt muuttuu osaksi sitä pelimekaniikkaa. Eli tässä pystyy yhdistelemään tämmöisiä substantiiveja verbeihin, ne on niin kuin visualisoitu tuommoisina bokseina. Ja kun näitä laatikoita yhdistelee toisiinsa, niin samalla ne pelin säännöt muuttuu. Ja tämä oli aivan älyttömän siisti peli. Et, tota, niin, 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 niin. Et kertoo mun mielestä aika paljon siitä, että niin kuin tämmöisillä pienetkin tekijät pystyy näissä peleissä saamaan aikaan tämmöisiä aika isoja juttuja. Ja sitten se, että se todellinen kauneus, se löytyy sieltä konepelialta niin sanotusti. Mutta sitten mä oon itse, niin näitä pelejähän pystyy sillä niin kuin tarkastelemaan aika monesta suunnasta. Ja mä oon itse sitä mieltä, että ne on kerronnallisia. Että se on muitakin tapoja tarkastella pelejä. Että nehän voi nähdä tämmöisenä niin kuin ihan ajanvietteenä tai sitten tällaisena niin kuin kilpailutoimintana. Ja, mutta mulla se nimenomaan on se, että mä niin kuin tykkään näistä peleistä nimenomaan sen niin kuin kerronnallisuuden kautta. Ja koska nämä pelit lainaa noista muista vähän vanhemmista taidemuodoista aika paljon, niin kerrontatavoissakin on sitä aika paljon samaa. Ja mun näkemyksen mukaan niin kuin erityisesti tuo elokuvan kanssa on aika paljon yhteistä. Ja sille nyt ihan tällaisen teoriaan on funtsinut, että nämä kumminkin on syntynyt niin kuin aika lähellä toisiaan pelit ja elokuvat, että ehkä siinä niin kuin on se syy tämmöiseen niin kuin tietynlaiseen sisaruussuhteeseen. Mutta sieltä on sitä aika tämmöinen merkittävä ero, joka tämän toimijuuden ohella noista peleistä löytyy, että jos mietitään esimerkiksi kirjallisuutta ja elokuvaa ja näyttämätaiteita sun muuta, että yleensä se tapahtumahetki on menneisyydessä, että näissä niin kuin kerrotaan jo tapahtuneista asioista, mutta peleissä taas sit se niin kuin se tapahtumahetki on nykyisyydessä. Ja se on niin kuin oikeasti aika sellainen iso tekijä, että miten nämä pelit sitten erottuu niin kuin tällä tavoin näistä muista taidemuodoista. Ja siitä seuraa se, että se peli niin kuin rakentaa näitä merkityksiä sen käsikirjoituksen ohella myös pelaajan tekemien niin kuin valintojen perusteella. Ja tämä on aika sellainen iso juttu, että niin kuin periaatteessa, jos niin kuin verrataan vaikka elokuvaan tai kirjallisuuteen, niin se tekijän rooli niissä sen teoksen merkityksissä, niin se on aika paljon suurempi mitä peleissä. Että se, että mä sanon, että se yksilöllinen kokemus on jopa yhtä tärkeä kuin se, niin kuin, ne merkitykset, mitä sinne niin kuin teokseen on luotu esimerkiksi sen käsikirjoituksen kautta. Ja että sellainen peleissä tämä tarinankerronta ja vuorovaikutus, ne yleensä tällä vuorottelee. Ja että sitä, niin kuin, en muista pelitutkijan nimeä, mutta tämä on aika hyvin kiteytetty, että pelataan erää pingistä ja sen jälkeen luetaan 10 sivua kirjasta. Mutta sitten niin kuin tuossa oikealla näkyy tuo Datsun, johon melkein saatu moottori tuonne konetilaan. Että se on yksi tämmöisistä niin kuin kaikkien aikojen hienoimmista suomalaispeleistä. On tällainen Johannes Rojola-nimisen henkilön tekemä My Summer Car, joka on tällainen niin kuin tosi hieno läpileikkaus semmoisen 90-luvun lamaa Suomeen. Et siinä on niin kuin ideana, että sä oot tällaisessa pienessä maalaiskylässä, sulla on tänne Ritsa Datsuni pihalla ja sun pitää koota sen moottori. Ja sen ympärille on rakennettu sitten tällainen maalaiskomediamainen pikkukylä, josta sitten löytyy kaikkea tämmöistä niin kuin kummallista, että siinä pystyy ansaita rahaa tämän Datsunin rakenteluun esimerkiksi likakajoja tyhjentämällä, tai sitten voi tehdä kiljua. Ja että sieltä niin kuin löytyy tämmöiset niin kuin kaikki maalaiskomedia-ainekset, mutta ne on käytännössä vain tiputettu sinne pelimaailmaan, että se on niin kuin pelaajan vastuulla sitten löytää nämä. Että tässä pelissä ei niin kuin varsinaisesti ole mitään käsikirjoitusta, että siellä on nämä elementit ja se kokemus rakentuu sillä pelaajan pääkopassa, että kun siellä tätä hassua pikkupaikkakuntaa tutkitaan. Ihan älyttömän hieno peli. Kannattaa testata, että tämä on väitän, että tällaista My Summer Carin kaltaista peliä ei ole tehty toista. No sitten voitaisiin vähän ehkä tarkemmin pohtia tätä, että mikä tämä peli oikein on. Että yksinkertaisimmillaan niin se on leikkiä, jolla on rakenne. Että toi Tuukan nostama sit Meyer-viittaus on ihan hyvä, mutta mä ehkä aavistuksen verran on siitä eri mieltä, että mun mielestä ehkä tämä niin kuin, tällainen rakenteellinen leikki kiteyttää ne pelit aika hyvin. Ja tässä nyt on hyvä esimerkki tämmöisestä rakenteellisesta leikistä, Minecraft, joka on aika monelle korvannut nämä muoviset leikopalikat tämmöisellä digitaalisella leikkikentällä, älyttömän suosittu peli. Ideana on tutkia, rakentaa ja että siinäpä se oikeastaan on. Ja toinen tällainen, ehkä sitten toista ääripäätä edustava, tällainen, tämä nyt on ehkä vähän väärin puhua leikistä tässä kohdassa, mutta sellaisena niin kuin rakenteellisena
ja tällaisena niin kuin vuorovaikutuksellisena kokemuksena niin on tällainen peli kuin That Dragon Cancer. Ja tässä on niin kuin ideana se, että tässä on tällainen pariskunta, jolta 4-vuotias lapsi kuoli syöpään ja he päätti tehdä niistä heidän kokemuksistaan pelin. Ja tässä on niin kuin ajatuksena sitten niin kuin pelin kautta kokea ne hetket, että mikä johti tämän pikkulapsen kuolemaan, että hälyttämään sinne koskettava peli ja ihan hyvin tukee sitä mun väitettä siitä, että ne merkitykset syntyy tässä pelissä niin kuin sen käsikirjoituksen, mutta myös sen yksilöllisen kokemuksen kautta. Et en usko, että tämän pelin tämä tarina olisi ollut ihan näin niin kuin kouriin tuntuva ja karmea, että jos se olisi niin kuin nähty animaatioelokuvassa, mutta kun tässä joutuu olemaan näiden niin kuin tapahtumien keskipisteessä, niin se on aika ahistavaa. Ja tässä on sitten kuvaa pelistä nimeltä Lydia, jonka pääsuunnittelijana mä itse olin, että tämä on vuonna 2017 julkaistu. Että tässä on vähän sen samanlainen lähtökohta kuin tuossa That Dragon Cancerissa. Eli ajatuksena oli tehdä tällainen peli päihteiden käytöstä lapsen näkökulmasta ja taustana sen verran, että mun omat vanhemmat on alkoholisteja ja se on se sellaisessa niin kuin kasvuympäristössä eläminen, niin se on hirveän hankalaa sitä ihmisille selittää, ja tämän pelin kautta sen niin kuin pystyi tekemään, että tässä pystyttiin niin kuin aika hyvin välittämään se, että minkälaista se meno on siellä ollut, ja tässä vähän sama juttu kuin tuo äskeisen pelin kanssa, että en usko, että tämä olisi animaatioelokuvana tai sitten semmoisena lasten kuvakirjana toiminut niin hyvin, mitä sitten pelinä, että tämähän on niin kuin pelimekaniikaltaan tosi suoraviivainen tässä niin kuin käytännössä. Minkäännäköistä variaatiota ei ole, ja tämän sen hitaampikin pelaaja alle 2 tunnissa klikkailee ihan helposti lähdöstä maaliin, mutta siinä on niin kuin edelleen tosi ylpeä on tästä, että siinä on aika hemmetin tiukka se tunnelma. Ja suosittelen testaamaan, tästä löytyy suomenkielinen mobiiliversio Android- ja omenalaitteille, että Alko julkaisi tämän suomenkielisen kännykkäversion vuonna 2018. No jos tätä rakenteellista leikkiä avataan vähän laajemmin, että peleissähän on yleensä tällainen tavoite, että se on niin kuin tavoitteellista toimintaa se pelaaminen, mutta sitten taas että tuo Minecraft on hyvä esimerkki sellaisesta pelistä, missä sitä tavoitetta nyt ei varsinaisesti ole. Että sinnehän niin kuin on lisätty, että se niin periaatteessa pystyy pelaamaan läpi, mutta se on enemmänkin sellainen hiekkalaatikko, että missä se mielikuvitus asettaa ne rajat. Ja mutta Minecraftissakin on nämä omat säännöt ja rajoitteet, että joiden niin kuin puitteissa tämän pelaaja on toimittava. Että sieltä, jos niin kuin esimerkiksi noihin lautapeleihin verrataan, niin tässä niin kuin tietokone on aika sellainen niin kuin tarkka niistä säännöistä, että niitä niin kuin ei pääse sillä ihan hirveästi, niissä ei jousteta. Eli se on niin kuin sellainen tietynlainen boksi, joka on aina näillä säännöillä ja rajoitteilla rajattu, että sen niiden puitteissa on toimittava. Ja oleellista on tietysti tämä näin, että se pelaaja on niin kuin jonkunlaisen syötelaitteen välityksellä yhteydessä siihen järjestelmään. Ja tämähän nyt voi olla konsolipeliohjaan hiiri tai näppäin, missä on vaikka kosketusnäyttö. Ja tämmöisellä syötelaitteella annettuun syötteeseen, niin peli sitten tulostaa vasteen. Et se on niin kuin tällaista tietynlaista vuoropuhelua sen pelin ja pelaajan välillä. Kaikissa peleissä on tarinallisuutta, mutta kaikki pelit ei ole tarinallisia. Tässä nyt on hyvä kysymys, tai hyvä tällainen esimerkki tästä tämmöisestä kuumasta perunasta, että jonka ympärillä edelleenkin tämä pelien tarinallisuuskeskustelu pyörii, eli tämä Tetris, tästä niin kuin monet pelitutkijat on jo vuosikaudet vääntänyt, onko tämä tarinallinen, että kysehän nyt on tällaisesta, kaikki tietää Tetriksen, että noita palikoita tiputellaan ja niitä pitää saada ruudulta pois ja se vauhti kiihtyy koko ajan, ja tästä nyt on vaikka minkälaisia väännöksiä käyty, tätä on yritetty väkisin sovittaa kerronnalliseksi, että joku esimerkiksi oli tätä käsitellyt sillä tavalla, että tämä on niin kuin sellainen analogia tämmöiselle hektiselle arjelle, että sä et saa niitä arjen palikoita pysymään järjestyksessä, mutta Tetriksessä sä voit saada sen sun arjen hallintaan, että on ehkä vähän eri mieltä, että tästä niin kuin, ehkä se niin kuin Tetriksen kerronnallisuutta edustaa taas sit se, että niin kuin se kokemus siitä pelitilanteesta, ja tässä niin kuin Tetris on hyvä esimerkki siitä, että tämähän niin kuin käytännössä se, tämän pelin kerronnallisuus rakentuu niin kuin ihan täysin sen pelikokemuksen ympärille, että tämähän ei niin kuin itsessään niin kuin kerro mitään, mutta sitten taas se, että minkälainen draaman kaari siihen sun pelikertaan rakentuu, niin se on asia erikseen. Ja oleellista on se vuorovaikutus, toimijuus, eli tämän pelaajan ja järjestelmän välinen kaksisuuntainen suhde, että siinä niin kuin heitellään sitä palloa edestakaisin ja asioita tapahtuu.
Ja tämmöistä niin tuo Tetris edustaa tällaista emergenttiä kerrontaa, eli tämmöisistä pelitapahtumista itsestään kumpuavaa kerrontaa. Ja tämä nyt on sellaista, niin se täydentäjä ja Tetriksen tapauksessa tosiaan korvaa sen varsinaisen käsikirjoituksen. Ja tämä on se juttu, että mikä tekee sitten näistä pelaajan tekemistä valinnoista merkityksellisiä. Siinä myös tämä kokija alkaa sen tekijän ohella luoda tähän teokseen merkityksiä. Se yksilöllinen kokemus pelistä nousee sen käsikirjoituksen rinnalle. Ja tästä nyt on tämä oma ikisuosikki UFO Enemy Unknown, tämmöisen XCOM-pelisarjan ensimmäinen osa. Mä oon kirjoittanut tästä kirjan. Ja tämä on ihan älyttömän hieno esimerkki sellaisesta pelitilanteesta kumpuavasta kerronnasta. Että tässä on tosi paljon tällaista satunnaisuutta. Nämä pelimaastot, mitä tässä näkyy, niin ne kone laatii jokaiselle tämmöiselle tehtävälle. Ja ideana tässä on se, niin kuin se käsikirjoitus on sellainen niin kuin aika B-luokkaa, että ideana siinä on se, että tämmöiset ihan tavaruusoliot hyökkää maahan ja pelaaja sitten pestataan tämmöisen monikansallisen järjestön johtoon, joka tehtävänä on sitten pysäyttää tämä avaruusolioiden invaasio. Mutta siis tässä on ihan älyttömän paljon sellaista, just näistä pelitilanteista kumpuavaa sitä dramatiikkaa, että kun sä rekrytoit kaikki nämä joukot, sä nimeät jokaisen taistelijan ja sä varustat ne ja sä lähetät ne tuonne taistelukentälle, ne kerää siellä kokemusta, että siinä niin sellainen tietynlainen tunneside syntyy näihin omiin taistelijoihin. Että tämä on semmoista niin kuin kissan mittaa mulle, että mä niin kuin en ole hetkeä uskaltanut tähän tarttua, mutta mä tuossa muutama vuosi sitten viimeksi tätä pelasin, niin ihan sellainen hyvä esimerkki tämmöisestä pelitilanteesta kumpuavasta kerronnasta on, kun mä olin siinä kohtuu pitkällä kampanjassa ja mä pelasin sitä semmoisella Iron Man moodilla, mikä tarkoittaa sitä, että jos sä kuolet, niin se peli päättyy siihen, että tallennusta ei voi ladata. Ja oli ihan kohtuullisen hyvin siinä pärjännyt ja mulla oli edellisellä tehtävällä sitten tämmöisiä kokeneita taistelijoita, muutama oli kuollut ja mä olin sitten rekrytoinut tämmöisiä mortteja sinne mukaan, joilla ei ollut minkäännäköistä taistelukokemusta. Ja kun mä varustin nämä joukot tehtävälle, niin satuin sitten laittamaan tämmöisen raskaan raketinheittimen, tämmöisen Mortin aseeksi, ja se on aika sinne huono juttu, koska jos ei ole sitä taistelukokemusta, joukot menee helposti paniikkiin. Ja tässä kävi sitten just sillä tavalla, että mä olin saanut tämän mun maahanlaskujoukon tehtäväalueelle, ja mä olin saanut ne ryhmitettyä tänne laskeutumisaluksen ympäristöön, ja sitten siellä näkyy näitä avaruusolioiden liikettä. Sitten tämä Mortti, jolla sattui olemaan se raketinheitin, niin se joutui paniikkiin, ja se ampui, tällä, se niin reagoi tähän uhkaan ampumalla sitä kohti, niin sillä raketinheittimellä, ja se kuti osui tämän laskeutumisaluksen laskutelineisiin ja se mun koko porukka kuoli siihen. Että tämmöinen niin kuin aivan huikein tällainen dramaattinen juttu, mutta siihen ei niin kuin käsikirjoituksella ollut mitään osaa aika arpaa, että se oli niin kuin ihan puhtaasti niin kuin pelimekaniikan synnyttämä. Ja tämä niin kuin puoli on se, että mikä niin kuin mua varsinkin näissä peleissä kiinnostaa, että se on niin kuin tosi tämmöistä tunnusomaista peleille ja tällaista niin kuin vastaavaa settiä, niin ei oikein näistä muista taidemuodoista löydy. Ja tosiaan nämä pelien ikimuistaisimmat hetket, ne harvoin liittyy siihen itse tarinaan, vaan ne syntyy nimenomaan sieltä pelitapahtumista. Loppuruutuna mulla on tällainen ihan tästä omasta lapsuudesta, että vuonna 1987 julkaistu ensimmäinen Mega Man 8-bittiselle Nintendolle, ja tässä on sen pelin ehkä niin kuin vaikein loppuvihollinen, tällainen Yellow Devil, jota silloin mun lapsuudessa kutsuttiin taikinamieheksi, se teleporttailee osissa tuon ruudun puolelta toiselle. Ja tämä niin kuin tuntui aivan mahdottomalta, siis tämä oli aivan ylitsepääsemättömän hankala. Ja mä muistan vieläkin sen hetken, kun me silloin sen pitkän yrittämisen jälkeen tämä saatiin sitten nitistettyä. Ja tämä peli itsessään, siinä nyt on tarinana se, että ne hullu tiedemies on luonut 6 robottia ja haluaa valloittaa maailman. Mutta sitten tällainen niin kuin yksittäinen pelitapahtumista niin kuin syntynyt muistijälki on sellainen, että se on niin kuin kantanut ihan aikuisuuteen asti. Tässä kohtaa minä kiitän. Jos haluatte somessa seurata, niin noilla kahdella handlella löytyy, että tuo Rambo on mun oma henkilökohtainen käyttäjätunnus ja Horsefly Games on sitten tämä mun pelifirma. Että jos kiinnostaa yhtään seurata tuon mun omaa peliprojektia, niin tulkaa ihmiset tsiikailemaan. Mutta kiitoksia ja oli mukava jutella ja olen valmis vastaamaan kysymyksiin. No niin, kiitos. Kiitos Juha nopeasta ja hyvästä katsauksesta. Otetaanko sitten, voidaan mennä keskusteluun ja keskusteltava riittää. Mulla ainakin itselläni on monia kysymyksiä ja otetaan vaan Tuukkakin tänne meidän sekaamme. Ja voidaan aloittaa vaikka ihan heti kun Tuukka saadaan tänne kanssa mukaan, niin voidaan aloittaa tuolla chatissa olevalla kysymyksellä, joka on ehkä enemmän tuommoista Tuukan kauraa.
pystytkö siihen kommentoimaan. Eli voin lukea sen tuossa vielä ääneen tuossa, kun tulkka tulee. Eli mikä on katsojien sitouttamissuhde, jos vertaillaan puhdasta pelivideointia verrattuna tämmöiseen kommentoitua videoita striimausalustoilla. Pystyykö siihen riittääkö teillä ekspertiisi sen kommentoimiseen? No siis toi, ne on mun mielestä, mä näkisin ne niin kuin ihan kahtena eri formaattina, että tavallaan niin kuin se niin kuin striimatessa, niin se on semmoinen niin kuin yhteisöllinen kokemus, että varsinkin jos niin kuin jonkun tekstin kirjoittaa, niin se, että niin kuin yleisö voi sitä mitenkään kommentoida. No, Pelit-lehdellä on se etu, että meillä on pelit.fi, mutta se, että sieltä tulee suoraa palautetta ja sitten yllättävän usein niin kuin tulee niin kuin Twitterissä sitten joku kommentti tai tuolla sähköpostissa, mutta eihän se ole niin kuin kaksisuuntaista. Että sitten jos joku on niin kuin oikeassa, niin sitten mä voin reagoida siihen vähän niin kuin jälkikäteen. Et yksi niin kuin käytännön esimerkki on semmoinen, että se oli myös vähän laiskaa toimittamista, että yhdessä peliarvostelussa vaan niin kuin ohimennen niin kuin pohdittiin tavallaan ääneen musiikkia ja sitten tuli vaan niin kuin sieltä säveltäjältä viesti, että hei, että mä oon tehnyt ne musiikit ja sitten mä vaan niin kuin sovin sen kanssa, että tehdään niin kuin haastattelu, että tavallaan se, siinä oli niin kuin monen kuukauden pätkä, että se sitoutuminen tavallaan juttuun, niin ei se ollut yhtään samanlaista, että se on mun mielestä niin kuin Twitchin se semmoinen niin kuin suurin vahvuus ja mielenkiintoisin juttu, että se on niin kuin semmoinen niin tarkka se vuorovaikutus, että tavallaan siinä pystytään tekemään, niin kuin, että kun toimitus tekee sen kuratoinnin, niin Twitchissä on se, että niin kuin siinähän aktiivisesti yleisökin sit, niin kuin sanoo, että he näkee niin kuin striimaajista monta kertaa, että ne on tavallaan niin kuin jumissa siinä, että ne niin kuin striimaaja ei ole kyllästynyt johonkin peliin, mutta yleisö haluaa nähdä sitä, ja sitten toisaalta toisinpäin, että yleisö voi innostua jostain pelistä ja tavallaan saa sen striimaajankin mukaan, että se niin kuin on mun mielestä Twitchin suurin vahvuus ja semmoinen niin kuin sitouttaminen ja muuta. Että se Pelit-lehdessä se niin kuin tavallaan tulee siitä niin kuin harrastuneisuudesta, että meillä on paljon ikuisia lukijoita, jotka katsoo, että se niin kuin lehden tilaaminen kuuluu siihen niin kuin peliharrastukseen, että ne haluaa niin kuin lukea niitä analyysejä ja muuta. Että käytännössä kaikki meidän avustajat on ollut meidän entisiä lukijoita, ja mäkin olen alun perin niin kuin lukenut Pelit-lehteen lukijana, että UFO kakkosen toisella puolella oli Assemblyn mainos ja kirjastoversiosta joku oli repinyt sen pois ja sitten mua ärsytti, että mä kävin tilaamassa lehden, että mä oon edelleen sillä matkalla, jos ymmärsin kysymyksen oikein. Kiitos, Tuukka. Hei, mä en tiedä, onko sulla kamera päällä. Mä en ainakaan näe sua. Kiva, jos Varmaan laitat sen saat päälle. pois. Hei, mennään semmoiseen aiheeseen, että tässä nimittäin on varmaan kuulolla, on paljon ihmisiä, jotka ei ole pelikriitikoita, mutta peleihin törmää joka tapauksessa. Toi teki esiin, että tuossa vähän pelin ominaisuuksia ja muuta. Mutta ajatellaan ihan tätä, että peleistä tehdään koko ajan enemmän adaptaatioita. Tehdään sarjoja, tehdään elokuvia, tulee näytelmiä. Ja sitten on paljon esimerkiksi konsertteja, jotka on puhtaasti pelimusiikkia. Eli on tietyistä peleistä tai joku koko pelin soundtrack. Ja vaikka ne musiikki liittyy vaikka tiettyyn sen pelin kohtaukseen. Miten te koette, miten hyvin kriitikon tulisi tuntea lähdemateriaalia arvioidessa esimerkiksi TV-sarjoja tai elokuvia? Et esimerkiksi tässä nyt hyvänä, ehkä parhaana ja nopeana esimerkkinä The Witcher, jonka ensimmäinen kausi perustuu Andrzej Sapkowskin näihin novelleihin, mutta se estetiikka on täysin lainattu sitten taas näistä CD Projekt Redin Witcher-peleistä. Mitä mietteitä teillä on tästä? No jos mä tähän ensimmäisenä tartun, että mun mielestä ehkä se ajatus on kyllä sellainen, että kyllähän sen pitää niin kuin toimia itsenäisenä teoksena. Että se Last of Us-sarja oli mun mielestä tosi hyvä niin kuin esimerkki siitä, että mä uskon, että se on aika moneen purru ihan tämmöisenä niin kuin post-apokalyptisena seikkailusarjana, että jotka ei välttämättä ole edes siitä pelistä sillä niin kuin
edes tiennyt mitään. Kyllä mä uskon, että toi Witcherkin oli ihan sarjana sellainen, että jos ei peli ollut tuttu, niin siinähän niin kuin, mä uskon, että sellainen porukka, että joku on Game of Thronesia katsonut, niin varmasti sai siitä ihan niin kuin riittävästi irti, vaikka se lähdemateriaali ei olisikaan ollut tuttu. Mutta sehän on niin kuin ihan hauskaa, että tässä on vähän niin kuin kääntynyt tämä tilanne toisinpäin, jos niin kuin kelataan tuonne 30 vuoden päähän, että silloinhan tuli aika paljon tätä lisenssimatskua niin kuin leffoista ja TV-sarjoista, että niistä tehtiin pelejä, mutta nyt se on sitten, niin kuin, että se oli ihan viime vuosina kiva nähdä, että se virta voi mennä myös toisinpäin. Joo, ja siis toi mun mielestä se niin kuin kaikessa tekemisessä se, niin kuin yleissivistyksestä on pelkästään hyötyä, että se niin kuin, mitä paremmin sen pystyy niin kuin sitomaan koko kokonaisuuteen ja niin kuin, mitä tarkemmin sen tuntee, niin sitä niin kuin kiinnostavampaa sanottavaa keksii, kun löytää niin kuin erilaisia yhteyksiä noiden välillä. Että se niin kuin, Witcherikin on siinä mielessä ihan kiinnostava, että se sehän on niin kuin puolalainen fantasiakirja, että no kirjailija itse on aika persoona, mutta siis käytännössä hän niin kuin pelit nosti siitä semmoisen, sen niin kuin se, siihen asemaan, missä se on nykyään, että ne niin kuin toimii moneen suuntaan. Joo. Otetaan sitten tähän kohtaan Sarvilta kysymys pelijournalismin kritiikistä. Eli onko pelijournalismissa ja kritiikissä huomioitu sitä, miten pelit ja taideskene ovat lähentyneet toisiaan? Esimerkiksi museoissa ja gallerioissa on yhä useammin esillä kuvataiteilijataustaisten tekijöiden pelejä. Suomessa viime vuosilta tulee mieleen Bill Whalen Night Journey Amos Rexissä sekä Isabella Chydeniuksen It Was All Fun and Games Galleria Huudossa. No siis joo ja ei. Et se, unohdin itse asiassa sanoa, että niinku yksi semmoisista peliarvostelun miinoista on se, että siinä käy vähän niin kuin elokuvissa ja musiikissa, että jos arvostelee paljon pelejä, niin pitää välttää tavallaan semmoista niinku elitismiä, että siinä niinku nostaa itselleen tahtomattaankin sitä niinku rimaa, että mikä on hyvä ja huono, että monta kertaa niinku noissa pelitaideteoksissa, että sitten ne niinku pitää nähdä taideteoksina, että monta kertaa nehän on niinku peleinä, ne on niinku aika mitättömiä, että ne on semmoisia niinku, ehkä semmoisia niinku 90-luvun interaktiivisia CD-romeja, tietenkään en ole nähnyt kaikkia, mutta niinku monta kertaa ne on mun mielestä enemmän lähestyy niinku jopa niinku usein videoteoksia, varsinkin semmoiset niinku virtuaalilasi ja muut, mutta just tuohon niin noita kumpaakaan esimerkkiä en ole nähnyt, että en puhu nyt niistä, mutta mitä mä oon aikaisemmin nähnyt. Mutta aina niin kuin mielenkiinnolla katson, ja mullakin on niin kuin klassisen keski-ikäisen tyyliin niin kuin koira ja museokortti. Että kyllä mä niin kuin seuraan sitä, ja ekan kerran kun mä niin kuin innostun, niin aivan taatusti se näkyy niin kuin lehdessä. Että sitten on juttuja haastattelu kyllä, että sen lupaan ja vannon. Mites Juha? Niin siis kyllä mä aika samoilla linjoilla on kyllä toveri Grönholmin kanssa tässä näin, että ja täytyy sanoa, että mulla on ihan siis vastaava kokemuspohja mitä Tuukalla, että kyllä niin kuin mä oon työn puolesta tuolla Sentrialla, että niin kuin sanoin, niin siellä on tätä VR-softaa on tullut koodeltua ja aika paljon on tullut niin kuin just tätä niin kuin tällaista VR-taidematskuakin käyty läpi, niin en osaa sillä ottaa kantaa, että kuinka aktiivista sen käyttö tuolla taidekentällä laajemmin on, mutta kyllä mä niin kuin ihan Tuukka sun kanssa samaa mieltä on siitä, että kyllähän se on niin kuin enemmän tämmöistä niin kuin videotaiteeseen rinnastettavaa, että se on niin kuin, se laite tarjoaa periaatteessa on syötettä ja vastetta, mutta jos on sitä niin kuin pään kieputtamista ja sen 360-videon tahdissa, niin ehkä se nyt ei sitten kumminkaan ihan täytä sitä vuorovaikutuksen vaatimusta. Tämä onkin se kiinnostava asia, eli just tämä, hyvä kun mainitsit vuorovaikutuksen ja interaktion, niin meillähän on nykyään aika paljon, ainakin digitaalisissa tuotteissa, niin on tätä interaktiivisuutta. Sitä on alkanut tulla jonkun verran elokuviin, TV-sarjoihin. No, yksi on vaikka tämä Black Mirrorin Bandersnatch, jossa, tai Kapteeni Kalsari TV-sarja, tai You vs. Nature TV-sarja, missä pääsee aina kesken kaiken tekemään jotain päätöksiä siihen TV-sarjassa, miten se tarina etenee. Tai sitten vaikka sitten taas peleiksi luokiteltava tämmöinen Wales Interactive on Steamista.
Heillä on paljon tämmöisiä full motion videoita, elokuvia, joissa on, jotka toimii samalla tavalla, että katsotaan 5-10 minuuttia elokuvaa, sitten tehdään taas joku valinta kahden vaihtoehdon välillä, ja sitten, sitten lopulta muodostuu ehkä 5 tai 10 erilaista juonikuvioita tai lopetusta. Niin, missä kohtaa te näkisitte, että nyt liittyy tuohon kysymykseen tuohon myös tuosta taideskenestä, että missä kohtaa se teos pitää katsoa ehkä niin kuin peililasien läpi, ja missä kohtaa se pitää katsoa sitten jonkun toisenlaisten lasien läpi, kun sitä arvioidaan, että missä tavallaan kulkee se raja. Joo. Se on oikeasti aika sellainen tosi hyvä kysymys, kun tuossahan Netflix otti ja käänsi tämän Telltalein tekemän Minecraft Story Moden. Onkohan ne ekat 2 kautta, ne on sillä niin kuin Netflixissä katsottavina, että ne on niin kuin peleinä julkaistu, mutta ne on sitten sovitettu tähän Netflixin palveluun. Ja ideana näissä Telltalein peleissä on, että se on tällaista interaktiivista draamaa, jossa sä niin periaatteessa teet valintoja, ja sä vaikutat siihen tarinaan. Pitkälti se on silmänlumetta, mutta siinä on kumminkin aika vahva se illuusio, että sulla on niin vaikutusmahdollisuudet siihen, että mihin se juoni etenee. Et se, että tuo ihan sellaista mielenkiintoista rajankäyntiä, että niin kyllä mä ehkä sen Bandersnatchin kumminkin peliksi luokittelisin, että siinä on kumminkin siinä on omat säännöt, ja sulla on, sä teet niin sen vuorovaikutuksen avulla sellaisia valintoja, joilla on oikeasti merkitystä. Että onhan se aika sellaista minimaalista, mutta en mä tiedä sitten, että jos miettii vaikka noita Sierra 90-luvun niitä full motion videopelejä, Fantasmagoriaa ja Gabriel Knight 2, niin kyllä mä niin kuin sanoin, että se vuorovaikutuksen taso on niin kuin hyvin, hyvin samanlaista. No ei mulla ole siihen lisättävää, Kuorissa ihan oikeassa, että se on niin kuin se tavallaan niin kuin se on vähän semmoinen semantiikka, että missä se raja menee, ja mä en ole ihan varma, että onko se niin kuin edes kiinnostavaa. Et mun mielestä kaikessa taiteessa on niin kuin se pointti, että pitää niin kuin pohtia, että antaako tämä mulle mitään, ja niin kuin sitä sen kautta edetä, eikä niin kuin, että lyö siihen jonkun genreluokituksen. Et, niin kuin peliarvosteluissa tavallaan se niin kuin genreluokitus on vain semmoinen apuväline, varsinkin tekstissä, että se annetaan vain vähän niin kuin käyttöohjeeksi, että tämä on nyt tasoloikka niin kuin lukijan käyttöohjeena, että sit, niin kuin, et, onko tämä taidetta vai videoteos vai peli, niin se ei ole sit, niin kuin, enää niin kuin semmoinen kiinnostava luokittelu. Ja tavallaan onhan peleissäkin paljon sitä, mikä on kaikessa taiteessa. Että sitten kun se rikkoo niinku genrerajoja, että niinku, vähän niin kuin Minecraft, että mikä sen genre on, niin se, silloin ollaan heti niinku semmoisen suuren äärellä ja kiinnostavan jutun edessä ja niinku uuden mahdollisuuden. Että sitten se niinku tavallaan se niinku genren rikkominen on se, että niinku kannustena toivonkin, että sillä et joku, tai tehtäisiin sillä lailla niinku performanssin ja pelin ja niinku rajapinnan kanssa leikittely, että tavallaanhan siinä niin kuin virtuaalisessa on paljon mahdollisuutta, koska sitten se on yleisöllekin hauskaa. Se on niin kuin melkein niissä, niin kuin unohdin äsken sanoa, että niissä virtuaaliteoksissa, niin puolet mun mielestä huvista on siinä, että kun joku pyörii suu auki, ne lasit päässä, ja sitten se, niin kuin, se museokävijä on niin kuin mulle se hauskin esitys siinä. Että se on sekin niin kuin tavallaan taide ja taidekokemus. Kyllä, joo, on tuossa ihan samaa mieltä teidän kanssa. Sitten semmoinen ajatus, kysymys, että miten te näette, että ne pelit pitäisi tavallaan ikään kuin kuratoida? Sehän on nyt sitä, mitä varsinkin Pelit-lehti tekee. Eli että millä varmistetaan se, että ei tule semmoisia vääristymiä, että näkyville tulee vain suuret viihdeteokset, tämmöiset AAA-luokan pelit, vaan että siellä tulee näkyviin eri kulttuuria, lähellä taidetta, josta olevia, tai sanotaan ihan pelitaidetta, tulee peliviihdettä, tulee ison budjetin, tulee pientä, niin miten tällainen varmistetaan, ja kuinka tärkeää se on teidän mielestä, että tämä myös toteutuu? No mä voin mennä tuolla, että niin kun, sehän se kuratointikin on vähän semmoinen, se on niin kun hieno termi sille, että te nostan esille asioita, joista itse pidän, että se niin kun, pitää olla vaan niin kun tekijöitä monella taustalla ja muuta, että onhan niin kun Pelit-lehdessä, että loppukädessä minä ja Niko niin kun toimituksessa päätetään, että mitä siellä lehdessä on, mutta todellisuudessa niin kun meidän avustajat tyrkyttää meille koko ajan, niin kun nostaa pelejä, että eihän me niin, kun niitä tulee 10 000 vuodessa, niin ei niitä pysty niin kuin seuraamaan kaikki. Et tietenkin siitä tulee aina myös niin kuin vähän tekijöiden sen näköinen. Että
asiat, jotka meitä kiinnostaa, niin on meidän mielestä tärkeitä ja me nostetaan ne. Että sitten niin kuin se, että millaisia tyyppejä on tekemässä, niin sen takia olisi niin kuin kiinnostavaa, että niin kuin pelikritiikkiäkin kirjoittaisi hyvin erilaiset tyypit. Et sen näki mun mielestä Suomen peliteollisuudessakin, että kaikella rakkaudella ensi viikonloppuna taas menee laneille noiden Temoskene-veteraanien kanssa. Että sen niin kuin huomasi, että alussa oli tavallaan sillä niin kuin Temoskene taustalla niin kuin suomalaiset pelin tekijät, niin sitten teki niin kuin omasta mielestään niin kuin kiinnostavia juttuja. Sitten se breikkasi vasta niin kuin Suomen peliteollisuus silloin, kun tuli tämä niin kuin N-Gatesin ja muun, mutta siinä vaiheessa oli jo niin kuin ikänsä pelanneita tyyppejä hyvin erilaisilla niin kuin pelimalleilla ja muilla, että se mobiilipelit niin kuin tavallaan oli samalla lailla seurausta syytä, että niin kuin hyvin erityyppiset tyypit rupesivat tekemään niitä pelejä, eikä sillä niin kuin samalla niin kuin tekniikka orientoituneella taustalla. Tämä on tietenkin yksinkertaistus ja tarinallisuus, mutta myös mun mielestä kertoo siitä niin kuin todellisuudesta, missä me ollaan ja oltiin silloin. Onko Juho eri mieltä, kun olet kirjoittanut kirjankin aiheesta? Niin siis sehän on ihan hauska, tai hauska ja hauska, että, että kyllähän se, niin kun sä nuo mobiilipelit tähän nostit esiin, että siinähän on niin kuin aika sellainen niin kuin tiukka sellainen sisällöllinen jakolinja, että siellä on niin kuin periaatteessa on nämä vanhan kaartin pelit on yhdellä puolella ja sitten on nämä kännykkäpelit toisella, että ihan niin kuin tarkoitan tällä sitä, että se niin kuin, varsinkin tuolla mobiilipuolella se bisnes korostuu niin valtavasti, että se niin kuin kaikki on niin älyttömän suuria ne rahalliset panostukset, mitä sinne heitetään ja sieltä pitää saada isoja tuottoja. Ja ne rakennetaan ne pelit toisella tavalla, että se on jotenkin niin kuin absurdia tämmöisen niin kuin 64 ja 8-bitti-Nintendolla nämä peliharrastuksen aloittaneena, että joku tällainen Clash of Clansin kaltainen mobiilipeli, että se on 2012 julkaistu ja se vieläkin tuolla kerää ihan valtavia pelaajamassoja. Että sille, että se, ja se minusta niin kuin myös näkyy myös tämmöisessä, niin kuin miten niin kuin monipuolinen asia nämä pelit on, että ne voi niin kuin myös nähdä tämmöisenä niin kuin tosi isona bisneksenä, ja tällaisena, niin kuin, nehän on niin kuin yksi sellainen aika iso osa tämmöistä niin kuin startup-skeneä, on nämä mobiilipelifirmat, mutta sitten taas toisaalta niin siellä on näitä yksinäisiä indie-devaajia, jotka tekee näitä tällaisia kokeellisia pelejä, ja sitten siellä on vielä nämä tällaiset niin kuin blockbuster-henkiset, nämä AAA-studiot, mitä meiltäkin nyt täältä Suomesta tuo Remedy löytyy. Että joo, että tällainen niin kuin lyhyt niin mutka tuonne mobiilimaailmaan, mutta mä tuohon kuratointiin ehkä haluaisin vähän ottaa kantaa, että, niin, että sehän niin kuin tulee muuttumaan aika hemmetin vaikeaksi. Se mobiilihan on menetetty jo, että sinne tulee tuhansia julkaisuja päivässä. Ja sinne Steaminkin tulee itse asiassa 15 000 peliä vuodessa, että se on niin kuin aivan älytön se määrä. Et ja mä uskon, että tämä tilanne tulee muuttumaan tässä seuraavan parin vuoden aikana vielä niin kuin entistä toivottomammaksi, koska tämä tekoäly madaltaa niin paljon sitä pelikehityksen sitä kynnystä, että kun se käytännössä ottaa sen koko ohjelmointivastuun sulta pois, että kuka tahansa voi nykyään koodata, että nämä pelimoottorit, Unity ja Unreal, kun ne alkoi tässä yleistyä, niin se näkyy heti suoraan siihen, kuinka paljon niitä pelejä julkaistaan, ja jatkossa niitä julkaistaan aina vaan enemmän, ja niin kuin tällaisessa suossa se kuratoinnin merkitys niin kuin mun mielestä niin kuin entisestään korostuu, että sillä pitäisi niin kuin joku tällainen toimija olla, että joka niin kuin oikeasti nostaa esiin sitä hyvää sisältöä, koska niin kuin mä en muista, että milloin mä olisin viimeksi Steamiin mennyt ihan sillä ajatuksella, että mä katson jotain, mitä mä täältä löydän, että se on vähän niin kuin se niin keksihyllyongelma, että mun täydellisessä maailmassa sillä keksihyllyllä olisi niin kuin sen tavallinen keksi ja suklaakeksi, ja se valinta pitäisi tehdä näiden kahden välillä, että nythän se on ihan hemmetin hankalaa, että silleen niin kuin mun mielestä tämmöiselle niin kuin tekoälylle yksi semmoinen ihan älyttömän hyvä käyttökohde olisi, että se niin kuin seuloisi tätä kuraa, että se olisi niin kuin semmoisena vaskoolina siellä, että nostaisi ne muutamat hiput sieltä, sieltä suosta esiin, niin että sellaiseen käyttöön se olisi aivan erinomainen. Että mä kyllä niin kuin uskon, että se varmasti niin kuin tulee tuplaantumaan tämä julkaistujen pelien määrä seuraavan 5 vuoden aikana. Joo. Ja siis tuossa nyt oli GDC viime vai toissa viikolla, menee vähän päivät sekaisin, niin siinä oli, just keskusteltiin tästä niin kuin näistä digikauppojen sillain, niin kuin, että kun se on niin hyvin rajallinen se, että paljon sinne etusivulle mahtuu kamaa ja kun ihmiset katsoo sitä puhelimella, niin se on vielä niin kuin tiukempi. Niin siinä oli just nähtiin se, että yksi tekoälyn mahdollisuuksista on just se, niin kuin, että tekoäly rupeisi niin kuin kuratoimaan, että antaa sulle tavaraa, mistä sä tykkää, mutta sitten siinä on taas tämä niin kuin tekoälyn, niin kuin ei se ole oikeasti äly, vaan se arvaa niin kuin todennäköisesti oikean vaihtoehdon. Ja sitten Steamissa ja muualla taas on se niin kuin metadatan niin kuin ongelmallisuus, että sitä ei ole niin kuin suunniteltu siihen, että sitä käytettäisiin niin kuin algoritmi, että se on hyvin semmoinen munakana-ongelma. Jep, ja Aina kun siinä löytyy niin kuin ratkaisu, niin sitten siinä tavallaan niin kuin löytyy uusi ongelma samalla, mutta se tekee sitten hyvin kiinnostavan. Että siinä mielessä niin kuin pelikritiikki
kriitikoilla on sauma, että jos tämä olisi niin kuin ihmistyötä. Että kyllähän niin kuin peliarvostelussakin mielenkiintoisinta on ne niin kuin mielipiteet, mitä tavallaan niin kuin tekoäly ei siihen pysty syöttämään. Että se, siinäkin mielessä semmoinen niin kuin peliarvosteluiden henkilökohtainen kulma olisi se niin kuin tulevaisuuden työ, että sitten on niin kuin viimeisenä työpaikkoina on se ensimmäinen ja pelikriitikko. Se on se meidän tulevaisuus. Niin ja kyllähän tässä vielä tällaisena pienenä suistiona tähän tekoälyyn liittyen, että sille, että mikä niin kuin mulla siinä on se suuri uhkakuva on, että niin kuin tämmöisestä, että jos se tekoäly kuratoi, niin sehän sitten menee tämmöiseen niin kuin SEO-optimointiin, mutta se tehdään sitten sen tekoälyalgoritmin ehdoilla, että mikä siellä osuu parhaiten maaliin. Mutta joo, siis kyllä ne ajat on sillä lailla aika kovat, että kyllä tässä niin kuin itseäkin hirvittää, että oma peli julkaistaan lokakuussa ja se on niin kuin nyt jo niin kuin pitää valmistautua siihen, että se on 400-500 peliä tulee saman kuun aikana. Että kyllä se niin kuin aika häviävän pieni on se todennäköisyys, että sieltä vaan niin kuin ihan sattumalta niin pystyy erottumaan. Et kyllä se niin kuin, markkina on kyllä tosi hankalaa. Odotetaan kohta tuolta chatin puolelta yksi kysymys. Kun tekoälyssä ollaan, niin odotetaan vielä, puhutaan siitä vielä hetki. Eli kun niin kuin olette maininnut, niin tekoälypohjaisuus tulee varmasti, että se tulee, on jo ja tulee vielä enemmän lisään pelin tekoon ja varmasti nopeammin kuin moneen muuhun taidemuotoon. Ei varmaan ehkä balletissa tai näytelmissä nähdä tekoälyä välttämättä vielä samassa laajuudessa kuin peleissä, niin miten te koette, että tuleeko se vaikuttamaan pelikritiikin kehittymiseen? Että muistaakseni Juho sanoi, että pelitaiteen manifestissa jotain sen tyyppistä, että myös sen pelin tarinoiden ja pelattavuuden alla, että se ydin, eli se ohjelmakoodi on ihmisen tekemää, ja sen takia se myös se koodi tavallaan luo niitä merkityksiä. Niin jos se on tekoälyn tekemää, korjaus sanoi jotenkin väärin, mutta jos se on tekoälyn tekemä se koodi, niin muuttaako se jotenkin sitä, että miten sitä teosta pitäisi katsoa? Niin, siis tuo on ihan sellainen hyvä kysymys, mutta sitten taas toisaalta, että jos niinku oikeasti lähdetään miettimään, että niinku tuota koodin merkitystä, että jos niinku oikeasti sitä ajatellaan sillä niinku NS-puhtaana, niin sehän pitäisi assemblerilla sitten vaan kirjoitella, että siinähän on nämä niinku kaikki C-sharpit ja muut ohjelmointikielet, nehän on vaan niinku tällaisia niinku tulkkeja niiden käskyjen suorittamiseen. Tekoäly on mun mielestä niinku sellainen tosi hyvä renki, mutta en mä sitä niinku isäntänä oikein pidä, että se ottaa niinku että se on, tuo ohjelmointi on sellainen niin kuin tosi hyvä käyttökohde sille, koska se ottaa sen semmoisen niin kuin, ehkä sen niin kuin pelin kehittämisen sen niin kuin mulle tylsimmän asian, eli sen, että miksi helvetissä tämä koodi ei toimi. Et kun se on tosi hyvä kirjoittamaan koodia. Kun se vaan ohjeistaa oikein, niin se tuottaa sulle niin kuin ihan sellaista valmista matskua, että niin se ei ole ehkä niin kuin, et mä niin kuin sanoin, että se sisältö ei niin kuin tuolla koodipuolella sen tekoälyn myötä, se ei tule niin kuin muuttumaan, että se on ehkä enemmänkin vaan se niin kuin tapa, miten sitä tuotetaan. Että sitten niin kuin mun mielestä mennään sellaiselle niin kuin tosi harmaalle ja mun mielestä jopa niin kuin epäeettiselle alueelle, että jos sillä tekoälyllä aletaan tuottamaan grafiikkaa, koska se on taas sitten sellaista matskua, että se on niin kuin niitä keskiarvoja semmoisista oikeiden ihmisten niin kuin tällaisista niin kuin taideteoksista. Että kun kyllähän se niin kuin jokainen, joka on ohjelmoinut, niin tietää, että se niin kuin harvoin sä sitä niin kuin suoraan muistista nakutat sitä ohjelmakoodia, vaan sulla on Google auki. Eli sä periaatteessa niin kuin kaivat niitä vastauksia joka tapauksessa sieltä verkosta, että tekoäly vaan niin kuin, sä löydät ne yhdestä paikasta, että se on niin kuin sen etu. Joo, ja siis se miten niin kuin tällä hetkellä pelifirmoissa käytetään sitä tekoälyä, niin se on just siinä niin kuin protovaiheessa paljon. Et monet sanoivat, että se on muuttanut eniten sitä, että saadaan niin kuin nopeasti semmoinen ensimmäinen alfa-versio, että se peli voisi olla jotain tämmöistä. Et aikaisemmin siinä on ollut niin kuin NS-koodarigraffaa, että se niin kuin pelin ohjelmoja, tai sitten on käytetty jotain vanhaa peliä siinä niin kuin taustalla, että nyt päästään niin kuin nopeammin liikkeelle. Että se on niin kuin tavallaan myös niin kuin työkalu ja Joo, ja apuväline siihen. Ja se niin kuin kuulemma rahoittajien suuntaan niin kuin auttaa, että sulla on paljon valmiimman oloinen kuin se todellisuudessa on. Että se niin kuin näyttää, että sitä niin kuin assetti on tehty ja muuta, ja se on oikeasti luotu tekoälyllä. Mutta tietenkin myös niin kuin nämä rahan päällä istujat niin kuin oppii siinä myös jossain vaiheessa niin kuin tunnistaa taikatempun. Että sekin menettää sitten tehonsa jossain vaiheessa. niin ja kyllä tuossa toki on sitten sekin, että mä tässä nyt on muutamien näiden tämmöisten tekoälyevankelistojen kanssa jutellut, että kun siellä niin kuin on ollut se, että kun on niin kuin oltu huolissaan näistä työpaikkojen määrästä, että kyllähän silloin on sanottu, että tekoäly niin kuin mahdollistaa sen, että voidaan tehdä enemmän samalla rahalla,
mutta se, että kyllä se vain se todellisuus on se, että siellä tehdään enemmän pienemmällä rahalla. Että kyllä tällä niin kuin tekoälyn niskoille niin kuin kyllä tullaan tulevaisuudessa niin kuin sälyttämään ihan se kaikki mahdollinen, varsinkin näissä isoissa korporaatioissa, että se on aivan selvä asia. Et tuota, mutta joo, siis, ja kyllä siinä niin kuin on aivan valtava se, niin kuin, se hyötynäkökulma siinä tekoälyssä. Et mä tuossa tein silloin yksien Game Jamien aikaan tota niin tuossa alkuvuodesta, ihan piruuttani kokeilin, että rakentelin tämän FPS-pelin prototyypin. Että se on yleensä sen about viikon homma, että sulla on se pelattavassa kunnossa sillä, että se niin kuin toimii suurin piirtein niin kuin pitää. Se oli yksi iltapäivä, kun se oli niin kuin tekoäly, oli rakennellut ne hahmokontrollerit ja kaikki tällaiset, millä niin kuin siihen ympäristöön ollaan vuorovaikutuksessa ja kaikki tällaiset niin kuin peruspalikat, että se nopeusboosti on aivan valtava. Joo. Ja siis toi yksi, mikä sen, niin kuin, se ei tietenkään niin kuin pelikriitikkokulmassa ole, mutta jos mennään vähän siihen tekoälykehitykseen, niin yksi ongelma siinä niin kuin koko koodausalalla on se, että niin kuin kaikki haluaa niitä kokeneita hyviä tekijöitä, kukaan ei halua junioreja. Ja sitten se niin kuin työpaikat, mitkä se vie ekana niin kuin tekoäly, niin se vie just ne juniorihommat. Että Jep. se tavallaan niin kuin sen, niin kuin siinä koko ala joutuu miettimään se niin kuin koko rekrytoitin ja kaiken uusiksi. Et sillä on niinku tosi isoja vaikutuksia jo nyt. Jep, ja kyllä se tuollainen se chat GPT-4, se kuukausilisenssi, se maksaa sun 20 mun mielestä se hinta. Että jos sä saat sillä niin kuin sellaisen osa-aikaisen juniorikoodarin sun firmaan, niin se on niin kuin oikeasti aika helppo yhtälö, koska se niin kuin tällaisen aloitteleva ohjelma, se menee niin kuin aivan täysin tällaisesta aloittelevasta ohjelmasta. Joo. Ja siis toi, kun Pelit-lehden kannalta niinku Pelilehdet on katoava kansanperinne, että meillä on jatkuva ongelma se, että ei ole niin kansiartteja, koska ei ole enää kansikuvia peleillä. Et alkuperäisessä Pelilehdessä oli aina, piti olla se pelin kansikuva siinä niin kuin jutun yhteydessä, mutta nykyään digijulkaisuilla ei välttämättä ole ne voi niin kuin varjoida sitä, että mitä ne käyttää NS-kansikuvana. Niin mäkin katsoin joskus, että voisin suututtaa kaikki suomalaiset graafikot ja niin kuin puolen jos mä tilaan kansiartin itselleni piirroksena, niin puolella siitä hinnasta niin mä saisin sen tekoälyn tekemänä, mutta haluanko mä tehdä sitä, niin tuskin. Otetaan tuo chatissa kysymys. Tuossa mainittiin Disco Elysium, joka on tämmöinen erittäin poikkeuksellinen, no vaikea sanoa, onko se edes roolipeli. Se on taas sellainen peli, joka vähän karttaa erilaisia määritelmiä, niin mikä on sen semmoinen voittava kaava? Miksi se on saanut niin, sanotaanko niin, kaikkialta semmoista ylistystä ja suitsutusta? Mikä siinä niin kuin iski niin kuin oikeastaan niin laajasti pelaava yleisö? Mä voisin palauttaa tämän lentolyöntinä, koska mä muistelen, että sä oot tehnyt mulle haastattelun Diskosta ja tavannut ne tyypit. En ole tehnyt Et Diskosta. ole tehnyt, okei. Okay. Ja siis tuossa Disko on siinä mielessä mielenkiintoinen keissi, että se oli, en nyt muista minä vuonna se tuli, mutta siinä niin kun meidän avustajat valitsi sen niin kun vuoden ylivoimaisesti parhaaksi peliksi. Sitten mä olin vähän kauhuissani, että okei, että meillä on, ehkä pitää miettiä meidän avustajakantaa, että onko ne muuttunut liian elitistiseksi, mutta sitten myös meidän lukijat oli siitä innoissaan, mikä vähän niin kuin verenpaineni laski. Että se toi Disko on hyvin mielenkiintoinen tapaus. Mä en niin kuin rehellisesti sanoen, en nyt viitti julkisesti puida, niin kuin, mikä siellä taustalla on ollut, mutta onhan siinä vähän se, että kun ne niin kuin löi läpi, sai rahaa, niin raha aina vähän aiheuttaa kiistoja ja muuta. Että se tavallaan oli niin kuin hyvin lupaava. Ja mä niin kuin tykkään Diskossa siitä, että että jos pelejä voi niin kuin jostain moittia, niin se on mun mielestä, että me ollaan siinä tarinankerronnassa edelleen tosi lapsellisia siinä mielessä, että joka pelissä on niin kuin väkivalta tavallaan, että tasoloikka, niin sitten siellä aina jotain lyödään ja muuta. Että mä toivoisin, että siitä niin kuin mentäisiin jossain vaiheessa eteenpäin. Ehkä tekoäly tuo sen meille, mutta Disko oli erinomainen peli siinä mielessä, että se oli niin kuin roolipeli, missä niin kuin sisällöksi katsotaan se, että siinä niin kuin hakataan jengiä hengiltä, että monta hyvää peliä, niin musta tuntuu, että semmoinen kuin taistelun vuoksi, että se nähdään sisältönä, vaikka se on monta kertaa niin kuin pelinkerrontaa hidastava elementti. Ja mun mielestä Diskon salaisuus oli siinä, että se niin kuin ui just niin kuin omassa genressään ihan niin kuin uusille vesille, että se oli tavallaan niin kuin taisteluton roolipeli ja seikkailupeli risteytys. Että se oli niin kuin uniikki kokonaisuus ja muuta, mutta se, miksi se, niin kuin, se firma kaatui ja hajosi, niin siihen mä en viitsi ottaa kantaa, koska se
en ole rehellisesti sanonut tutkinusta niin paljon, että voisin sanoa siitä mitään järkevää. Mutta siis ehdottomasti se niin kuin semmoinen postmortem siitä on tekeillä, että se lehdessä on sitten, kun mulla on siihen kanta ja näkemys. Joo, ja kyllä se, niin kuin, ja sitten se, ehkä se disko oli sellainen, että siinä oli se ajoitus kohdallaan, ja siinä oli myös sitä aika paljon sitä tuuria, että se, että ihan niin kuin, tuota, niin onhan se semmoinen, niin kuin, aika monessakin suhteessa se hyvin epätodennäköinen menestyspeli. Joo. Että sellainen. Mä haluan vielä pari kysymystä käydä, meillä alkaa aika loppuun, mutta tuolla onkin nostettu just tämä, ehkä näitäkin, eli luento vielä, että kansanviisauden mukaan me kriitikot olemme epäonnistuneita taiteilijoita, mutta monilla taiteen aloilla kuvataiteesta kirjallisuuteen on ihan tavallista, että ihmiset toimivat sekä taiteilijoina että kriitikoina, ja tämänkin on toinen alustaja on pelinkehittäjä kriitikko. Onko tämä kaksoisrooli yleinen pelialalla? Tiedän suomessakin näistä lähinnä Paavo Kässin. Voiko tästä koitua joissain tilanteissa jääkiekossa? Niin, no en mä tiedä tämmöisenä tota niin, hybridiukkelina, mä nyt sen verran ehkä vastaan, että en mä nyt varmaan omaa peliä olisi voinut arvostella pelit lehdessä, mutta en mä tiedä, onko tässä muuten sitten tullut. Tuukka ehkä osaa tähän paremmin vastata. Korikoski. Mutta siis toi on siitä jääviyskysymys ja on mulla esimerkiksi usein huono omatunto, että meillä on useita semmoisia, niin kuin, jotka tekee myös pelejä. Mutta sitten siinä on myös se toinen puoli, että niin kuin, monta kertaa niin Kuorikoski ja meidän muut pelintekijät niin kuin, kirjoittaa sillä esseet-tyyppisiä niin kuin, itsensä näkökulmasta sitä niin kuin, pelin kehityksen arkea, että niissä tulee monta kertaa niin kuin, paljon semmoisia niin kuin vaiettuja asioita, että jos mä haastattelin jotain ulkopuolista, vaikka se olisi indie-devaaja, niin kyllähän se niin kuin aina toimittajan roolissa joutuu pohtimaan sitä, että miksi mulle kerrotaan tämä, että se on semmoista niin kuin jatkuvaa ristiriitaa. Periaatteessa haastatteluissa aina, että jos se haastateltava on siihen tosi tyytyväinen, niin sitten mä oon käytännössä mokannut itse, että mä oon ollut vaan niin kuin mikrofonitelineenä ja se on saanut kerrottua just sen asian, mitä se haluaa. Ja sama, se on niin kuin Kuorikoskinen näiden jutuissa, että he, niin kuin kirjoittaa esseen omasta pelinkehityshistoriastaan. Ja ne on niin kuin tosi kiinnostavia ja niissä on paljon niin kuin detaljeja, mitä ei niin kuin normaalisti kerrota, mutta sitten ne siis on ongelma, mutta sen kanssa pyritään olemaan hereillä. Ja siis mä nyt en ole itse tehnyt ikinä yhtään peliä, mutta Niko muistaakseni on tehnyt jonkun, mistä nyt ei julkisesti puhuta. Yes. Mutta Hei, siis tiedetään ongelma ja se anteeksi. on olemassa, mutta sen kanssa pyritään olemaan hereillä. Yes. Kaksi kysymystä haluan vielä käydä lyhyesti läpi. Yksi on tämä, että pelikritiikki on niin tavallaan toisenlaisessa asemassa verrattuna kirjallisuusarvioihin tai näytelmiin osittain sen takia, että näytelmän tekijä ei voi estää kriitikkoa päästä kantaesitykseen tai kirjailija kustantaja ei voi estää kriitikkoa saamasta uutuskirjaa heti käsiinsä. Se olisi tosi outoa. Mutta sen sijaan pelialalla on edelleen mahdollista, että joku todella AAA-luokan peli, johon on laitettu paljon rahaa ja siinä on takana suuri pelifirma, niin estää pelimedioita saamasta niitä käsiinsä. Niin miten tämä vaikuttaa kriitikon työhön tai siihen, mitä hän voi sanoa, tai onko jotain sanottavaa ylipäätänsä tästä käytännöstä? Se on aika erikoinen ja ehkä poikkeuksellinen taiteen kentällä. Niin, siis toi, sehän on vähän niin kuin aina arvoilla, että kyllähän niin kuin peli silloin, kun se ilmestyy, niin se on niin kuin vapaata riistaa. Se on tavallaan niin kuin ansaintalogiikan aiheuttama. Et tietenkin netissä aina se, joka on ekana, niin saa sen kaiken yleisön. Että noissa arvosteluissa on usein sidottu se, että niin kuin arvosanan saa antaa tiettynä päivänä sen takia, että se vaikuttaa niin moneen asiaan siinä. Että ne haluaa niin kuin tavallaan, pelifirmat haluaa sen niin kuin netin hetkeksi oman pelinsä niin kuin etusivulle ja haltuun, että siksi ne haluaa ajoittaa niitä. Mutta sitten tietenkin, niin kuin, kun sitten käytännössä ne niin kuin menee, ei niin kuin Suomeen asti, en tiedä isosta maailmasta, mutta me ollaan tosiaan niin kuin prosentti koko pelimarkkinoista, niin siinä ei, niin kuin, siinä ei niin kuin, tavallaan siinä ei tehdä diilejä tai mitään taustalla, että jos klassinen esimerkki on tämä Apex Legends, jonka EA julkaisi niin kuin käytännössä julkisti ja julkaisi samalla hetkellä. Ja sitten ne oli tietenkin ostanut siihen niin kuin isolla rahalla kaikki niin kuin Twitchin ykkösnimet pelaamaan sitä heti ekana päivänä.
niin kuin semmoista tehdä, että se on osa markkinointia. Mutta kyllähän käytännössä niin kuin siinä päivänä, kun se peli ilmestyy niin kuin kuluttajalle, niin kyllä mä saan jokaisen pelin käsiin, että ei se, niin kuin, ei se ero siinä mielessä niin kuin vaikka kirjajulkaisusta, että kun kirja on kaupassa, niin se on vapaata riistaa. Että enemmän mun mielestä on siinä, niin kuin, jos niin kuin tietenkin vähän tyhmä sanoa, että alan pitäisi parantaa, koska on itse niin kuin aika tavalla ratissa sen suhteen, niin pitäisi niin kuin julkaisupäivän sijaan keskittyä siihen, että niin kuin niitä pelejä seurattaisiin pidempään, että pelihän on usein ilmestymispäivänä huonoimmillaan. Et paradoksi esimerkiksi, jos ne julkaisee pelin, niin se on ihan kamala, ja sitten 10 vuoden päässä siinä on niin kuin kaikki sisältöä, se, ja se, sitä niin kuin pitäisi seurata sitä prosessia, miten se peli etenee. Et siinä niin kuin YouTube ja Twitch tekee niin kuin parempaa työtä kuin perinteinen niin kuin media selvästi. Niin ja tuossa nyt pitää sanoa tästä seuraamisesta, että sehän niin kuin on myös tällainen niin kuin peleille aika tällainen yksilöllinen piirre on tuo, että se harvoin tulee niin kuin kerralla valmiiksi. Että just joku No Man's Sky, joka julkaistiin silloin, oli se 2016, kun se tuupattiin ulos ja se lytättiin ihan täysin, niin käytännössä niin kuin rakensi sen pelin ihan alusta asti uusiksi ja se on nyt oikeastaan vasta valmis. Että tuota, tämmöisiä niin kuin director's cutteja tulee pelialalla aika usein. Joo. Kyllä, se on No Man's Sky on erittäin hyvä esimerkki ja itse kuuluu vakiopeleihin. Ihan viimeinen kysymys, nimittäin ollaan vähän yliajalla ja vähän ehkä tyhmäkin kysymys, koska inhaan itse top-listoja, vaikka lukijat nyt rakastaa, mutta että onko jotain peliä, jonka voitaisiin katsoa kuuluvan kaikkien yleissivistykseen, että jos on kriitikko millä tahansa alalla, vaikka jos pelikriitikko, niin mikä pitäisi tietää? Voiko nostaa vaikka yhden tai pari nimeä ja vielä lyhyet perustelut siihen ja sitten varmaan pitää pistää homma tämän osan kasaan. Kiitos. No, mä voin aloittaa, koska mä niin kuin veikkaan, että 100 vuoden päästä niin kuin ainoat pelit, mitkä tiedetään, niin mä veikkaan, että ne on niin kuin Tetris ja Minecraft. Ja niin kuin perustelun on se, että Minecraft on niin kuin sen verran iso sukupolvikokemus, että se tulee vaikuttaa niin kuin arkkitehtuuriin ja muuta. Et nyt on niin kuin, mulla on niin kuin omat muksut on, en nyt muista minkä ikäisiä suoraan lennosta, mutta ne on kaikki ikänsä pelannut niin kuin Minecraftia ja se on niin kuin ainut, mikä niitä yhdistää, että niillä jopa somekanavat jakautuu, että kaikki niistä ei ole TikTokissa ja muuta, että se niin kuin ainut niitä yhdistävä tekijä on se, että jokainen tykkää Minecraftista ja se niin kuin tulee näkymään niin kuin semmoisena isona sukupolvikokemuksena ja mä uskon, että se jää niin kuin elämään, että se mä oon jopa vähän sen verran julma, että jos joku väittää olevansa sivistynyt ja sanoo niin kuin seuraavassa lauseessa, että hän ei niin kuin välitä peleistä ollenkaan, niin mä oon tosi sivistynyt. Että se, niin. Juha. No mä voisin tästä listata varmaan 1 000 000 sellaista seikkailupelejä, joista mä tykkään tosi paljon, mutta kyllä mä sen jo mainitun UFO Enemy Unknown, eli tämä eka XCOMin nostan tähän näin, että se on mun mielestä ihan sellainen älyttömän hieno esimerkki siitä, että minkälaista tämmöinen niin kuin puhas pelikerronta voi ihan parhaimmillaan olla, ja semmoista, että se niin kuin kumpuaa sitä pelimekaniikasta itsestään. Se on vähän rososen näköinen, mutta siihen saa semmoisia ihan hyviä modeja nykyään. Ihan netistä löytyy hyvät ohjeet, että sitä kannattaa kyllä ehdottomasti pelata. Se on jännä juttu, se on julkaistu vuonna 1994, mutta sille ei ole vieläkään tullut oikein sellaista, niin kuin, mikä ihan samanlainen olisi. Että niin kuin, ihan vahvasti kyllä suosittelen, että jos niin kuin oikeasti haluaa nähdä sitä niin kuin sellaista pelien tapaa kertoa tarinoita, niin se on ehkä siihen niin kuin sellainen paras mahdollinen esimerkki, ja sillä lailla vähän ehkä niin kuin hämmentävää, että sille ei niin kuin tässä vuosikymmenen aikana ei ole tullut ihan sellaista samanlaista niin kuin vaihtoehtoa. Yes. Hei, kiitoksia. Kiitoksia molemmille puhujille, Tuho ja Tuukka. Kiitoksia. Päätämme koulutuksen tähän ja teillä onkin jo aikaisemmin nähty, että miten voi seurata Tuukkaa ja Tuukka ei tarvitse laittaa yhteystietoa, mutta Juhalla pitäisi olla. Niin, mä voin seurata, jos näkee pääkaupunkiseudulla kävelemässä jossain. No niin, näin. Hei, kiitoksia kaikille ja ei muuta kuin oikein mukavaa kevää. Kiitos samoin. Kiitos samoin.